Tänään mulla on podcastissa pitkään, tai sanotaanko useasti toivottu ja paljon kaivattu vieras, nimittäin Minna Pajulahti on vihdoin viimein saatu tänne Renne Korppila podcastiin. Hienoa, että olet paikalla. Siis kiva olla, ihan älyttömän kiva, että en ole pitkään aikaan tämän mielestäni ainakaan tehnyt mitään tämmöistä niin kuin haastattelua, itse asiassa podcastia en ikinä. Niin, siis suhteessa siihen, että kuinka menestynyt ja tunnettu sä olet niin kuin näissä fysiikkalajien piireissä tässä maassa ja toki laajemminkin tämmöisenä niin kuin televisioesiintyönä ja näin päin pois, niin sä oot aika vähän ollut niin kuin missään just tämmöisissä niin sanottuna podcasteissa tai YouTube-videoilla tai millään, että ainoa, että mitä mulle tulee mieleen, mitä sä teet Nyyssylän Jukan kanssa, siitäkinhan nyt on jo... Siitä on aikaa, en edes varmaan muista muutama niin, vuosi. 3 vuotta peräti. Sä et ole itse kuitenkaan ikinä niin kuin innostunut tekemään mitään tämmöistä omaa niin kuin, esimerkiksi YouTube, tai sit oltaisiin tehnytkin nyt viime aikoina jonkin verran, mutta vasta oikeastaan nyt niin kuin aika tälleen viime aikoina ja sitä ennen, niin se on ollut sulla aika semmoista niin kuin ripottelevaa. Eikö se vaan jotenkin oikein niin kuin innostanut sua vai mikä siinä on ollut? No siis mä en ole itse yhtään tekninen. Mähän jossain vaiheessa ajattelin, että no niin, nyt alkaa sitten tämä YouTubettaminen ja mä hommasin kameran ja sitten kun mä rupesin sitä säätämään siellä salilla, niin ei siis salitreenaaminenhan meni ihan ohi. Että se vaan sen kameran kulmien säätämistä, mä totesin, että tämä ei ole nyt niin kuin mun homma. Ja sitten itse asiassa toi Milena, mun kaveri, niin sitten se oli, että hei, ruvetaan tekemään tämmöistä, ja se on nyt sitten sen, mitä ehtii, niin tullut aina kuvaa jotain, ja sitten leikellyt niitä, että sen takia se on nyt siellä tubesta niin kuin mun kanava, niin, mikä se on vähän, tosi kiva. Niin, se joillekin se vähän vaatii sen, että siinä on tavallaan joku semmoinen, niin kuin, että se monista niin kuin huomaa just joten ammattilaisbodareiden YouTube-kanavia, kun seuraa, niin niillähän on aina sen selvästi joku ikään kuin, joka sen toteuttaa. Sen joo, ehkä me ei pysty tavallaan, koska niin kuitenkin sä oot sillä tavalla myöskin hirveän kuitenkin niin kuin visuaalinen ihminen, että sullehan, niin kuin, kun jos vaikka katsoo sun Instagramia noin, niin sä et niin kuin kuitenkaan, niin kuin, sä niin kuin kyllä mielellään niin kuin esittelet fysiikkaa ja niin kuin selkeästikin niin kuin ajattelet paljon semmoisia niin kuin kulmia ja kaikkea tämmöistä. Niin tuliko sitä ehkä itse kuvaamista vähän semmoinen, että ei vittu, että nyt tämä ei näytä hyvältä ja nyt ei tämä huono valo. Ja oliko siinä vähän joku semmoinen itsekritiikki? Ei, koska mähän on, jos te olette katsoneet näitä mun tube-videoita, niin mähän on aika räjähtäneenä siellä. Ihan suoraan sanottuna. Nytkin tämä uusi, niin katsotaan, että jahas. Mutta ei siinä niin kuin sellaista ole. Mutta mähän teen paljon niin kuin kuvauksia, niistä mä tykkään olla esillä, mä valehtelisin jos sanoisin jotain muuta. Tästä laistaan pitää ehkä tykätä ollakin esillä. Että ei se siitä oikeastaan johdu. Ja yleensä mä otan niin kuin kuvan ja laitan sen heti someen. Että mulla ei edes ole semmoista, että nyt hirveästi muokkailisin niitä. Että ei se sellaisesta johdu. Enemmänkin siitä, että mä en osaa, niin kuin, tai ehkä en viitti. Tai, koska kyllähän ihminen oppii semmoista, mitä se haluaa oppia ja mistä se on kiinnostunut tai semmoisen on aikaa. Niin mulla ei vaan ole toi, niin kuin toi tietokonehomma ei ole lähellä mun sydäntä. Näissä niin kuin fysiikkalajissa on kyllä jotenkin niin kuin, huomaa, että on semmoista selkeästi, niin kuin, varsinkin niin kuin Suomen kaltaisessa maassa, missä meillä ehkä voidaan ajatella, että on vähän semmoinen tietyn tyyppinen perusluonne ihmisen vähän niin kuin vaatimaton tapa ajatella itsensä, niin jopa niin kuin fysiikkalajissa näkee semmoista kahdenlaista tyylisuuntaa, että on toisaalta niitä, jotka niin kuin hirveästi viihtyy olla esillä ja niin kuin esitellä omaa fysiikkaansa ja sitä, mitä ne on saavuttanut. Mä niin kuin esimerkiksi tulee mieleen sinä ja Nyyssölä Jukka ja siis Nyyssölä Mika ja siis niin kuin tämmöiset. Mutta sitten on taas näitä toisaalta tämmöisiä niin kuin, sit semmoisia hiljaisia puurtajia, jotka ehkä just tulee sinne lavalle sitten näyttämään sitä kisakuntoa kerran 2 vuodessa ja silloinkin niistä näkee, että kuinka niin kuin niitä vituttaa ja ahistaa olla siellä lavalla. Mulle tulee se niin kuin ajatus, että miksi noi edes niin kuin tavallaan niin kuin haluaa niin kuin kilpailla fysiikkalajeissa, kun ei selvästikään ole mitään halua niin kuin sitä fysiikkaa sitäkin tuoda esiin. Tämä on törmännyt, tai niin kuin varmasti ymmärrät, mistä puhut. Joo, no siinä on ehkä silleen vähän 2 näkemystä, koska mä ymmärrän tavallaan sen, että vaikka podauksessa ja semmoisessa, missä pitää olla lihasta, niin se työhän tehdään, niin kuin, sehän pitää tykätä siitä tavallaan matkasta, siitä tekemisestä, ja sittenhän se on vaan oikeasti ihan muutama minuutti, kun sä meet sinne, ja sitten sä saatat saada siitä taas motivaatiota, että mistä mennään nyt, ja niin kuin tämmöistä vähän eri tyyppistä, mutta totta kai sitten, nyt mä otan vaikka bikinin tähän esimerkiksi, niin sitten mun mielestä se on, tai saattaa olla paljon semmoisia, jotka tykkää olla vaan esillä, mutta ei välttämättä tykkää siitä matkasta niin hirveästi. Eli on niin kuin... Ei tykkää siitä niin kuin treenata. Niin, ihan suoraan sanottuna. Mutta se ei toisaalta vaadikaan niin hirveästi sitä treenaamista ja muuta. Että siinä voi olla sitä somea, siinä voi olla tubettamista, kaikkea muuta niin kuin tavallaan ympärillä, totta kai paljon enemmän. Niin, se on tavallaan semmoinen niin kuin myöskin nopeammin saavutettava... Niin kuin
fysiikka on se, just ajatellaan nyt näitä niin tämmöisiä kevyjä, no voisi sanoa varmaan kevyempiä lajeja, niin kuin just bikini ja sit bikini naisilla ja miehillä ehkä niin kuin toi shortsi-sarja, vaikka toki niin kuin, jos katsotaan, että niin kuin mennään tuonne ulkomaille ja ammattilastasoon, niin onhan nekin valtavia, mutta jos nyt puhutaan tämmöistä niin amatööri, tasosta, niin ne on, se, tavallaan se niin kuin entry level on aika matalampi. On, ja senhän takia on paljon kilpailijoitakin, totta kai, koska sinne on helppo tulla, se voi tulla rakenteen kanssa ja voittaa vaikka Suomen mestaruuden, että se ei vaadi sillain paljon. Mutta just tuosta vikkoa niin kuin podaamisesta, niin kaikistahan siihen taas sitten ei ole. Että toi on niin kuin silleen ihan erityyppinen, muistan kun bikini tuli, niin oli itsekin vähän sitä vastaan, että ei kuulu tähän podausskeneen niin vahvasti. Niin kuin joo, mä niinku ikuisesti jotenkin niinku muistan sen, nyt en itse asiassa täytyy, että vuosi nyt on vähän nyt. On mullakin haussa, koska mä itse asiassa valmensin ekoihin jo SM-bikinikisoihin, mulla oli tuo Isokuuselan Suvi, mutta mä en muista edes, mikä vuosi se on ollut. Kun se on ollut silloin, kun mä vaan muistan silloin, kun oli noin tota, S, tai siis oliko se semmoinen ensimmäinen kerta, kun se oli vähän niin kuin näytöslajina silloin, kun tota, kun oli se välivuosi, että ei ollutkaan toi Fitness Expo ei ollut Lahdessa, vaan se oli tuossa kulttuuri, Finlandia-talolla, joo. Se olisi ollut 2011, jotain 12, jotain semmoista. Ja kun bikini oli tämmöisen niin näytöslajina silloin, ja silloin jo esimerkiksi Virmajoen Anna oli silloin siellä, niin tavallaan se yleisön reaktio oli semmoinen, kuului niin kuin naureskelua, semmoista supinaa, porinaa, niin kuin jopa parit buuaukset. Ja tästä hypättiin sitten se noin puoli vuotta eteenpäin sinne kevään kisoihin, niin siellä oli niin kuin jo line-upit täynnä ja täys niin kuin mekkala yleisössä. Että tavallaan se kuinka niin kuin nopeasti se. Otettiin kuitenkin sitten niin kuin mukaan. Ja nopeasti se löysi niin kuin sen uuden tavallaan niin kuin ryhmän, joka sitä halusi niin kuin tehdä. Se oli aika jännä. Kyllä. Ja siis onhan niin kuin bikini ollut tavallaan silleen hyvä, että se on tuonut paljon niin kuin uusia harrastajia. Tietysti niin kuin kaikille liitoille, niin kuin ehkä sitten kun tulee paljon harrastajia, niin sitten saadaan näkyvyyttä ja sponsoreita ja niin kuin tavallaan kaikkea hyvää. Silloin kun mäkin olen aloittanut, tai kun bikini ei vielä ollut, niin kyllä mä sain selittää, mitä fitness on. Että onko se sitä aerobikkiä vai mitä se on. Että sillä on niin kuin kasvanut tosi paljon koko kansanlajiksi. Niin sun lajihan alun perin on ollut nimenomaan tuo fitness, eli niin sanottu vapari fitness, että sä välillä kävit vähän tota kokeilemassa tuolla niin kuin women's physique puolella, ja nyt sä oot sitten tehnyt ikään kuin paluun sitten tuonne fitnessen pariin, niin mennään vähän niin kuin ajassa taaksepäin, ja miten sä niin kuin alun perin innostuit koko niin kuin salitreenaamishommasta, fitneksestä, mistä se on niin sulla alkanut, koska mä muutenkin muistan, niin kuin, että sä oot ollut kuvioissa niin kauan kuin mä oon niin kuin, vähäkään niin kuin fysiikkalaja ja olen seurannut, eli niin kuin jostain niin kuin maa-aikojen alussa, ei sen, mutta siis kun niin, mutta tavallaan, että mähän oon runnut sellainen 12 vuotta sitten ehkä niin kuin enemmän kiinnostumaan, niin kyllä mä muistan jo silloin niin kuin nähnyt ne sut niin kuin mainoksessa ja lehdessä ja näin. Niin, ollut silloin niin. Jo. Silleen aika jännä, kun sä kuitenkin oot nyt vasta 25-vuotias, että sä oot hirveän nuorena. Aloittanut, kyllä. Joo, mutta mulla on itse asiassa ihan nuoresta asti ollut semmoinen niin kuin lihaksikkaisiin naisiin joku semmoinen, että mä haluan näyttää isona siltä. Että okei, joo, mun mummo on näyttänyt mulle hauiksi, ja mä en tiedä lähteekö se sieltä asti, niin kuin tavallaan, että mä oon ajatellut, että vahva ja itsenäinen nainen on lihaksikas. Ja tota, sitten mä harrastin joukkojen voimistelua 10 vuotta, okay. Ja sitten kun se päättyi, niin mä halusin jotain yksilölajia. Ensin oli aerobikki mielessä, mutta sitten näin Heikkilän Tarjan kaupungilla kulkemassa, joka oli silloinen fitneksen Suomen mestari. Tampereella asustelin ja selvitin, mistä hän on töissä, ja meni sanoa, että hei, että mä haluaisin tätä lajia, ja alatko valmentaa mua, ja siitä sitten tota, aloitettiin Tarjan kanssa valmennussuhde, ja vuoden päästä mä olin ekoissa kisoissa, vuosi oli 2000. Ah, se on niin kauan. Joo, että se oli mun eka kisa, että 99, mä olin niin kuin katsomassa, olisinko ollut ekoja kisoja vai 98, en muista ihan tarkkaan, mutta 2000 vuonna kisasin ekan kerran, ja jäin silloin toiseksi fitneksen SM-kisassa, ja mutta siitähän mä tosissaan innostuin, että se oli oikeastaan hyvä ketjä, ja toiseksi tuli semmoinen, että no niin, tämä on mun juttu, ja tykkäsin tosi paljon, kun siinä oli se vapaa-ohjelma sekä sitten fysiikan kehittäminen, mutta alkuun ehkä se oli enemmänkin sitä, että mua kiinnosti se vapaa-ohjelman esittäminen ja sen kehittäminen, mutta nykyäänhän se sitten on ollut ihan niinku toista, että niinku, se on nyt kulkenut siinä mukana, paitsi että sitten kun on ollut loukkaantumisia, niin sen takia sitten on vähän vaihtunut lajikin välissä. Se on niinku jännä tavallaan silloinkin, kun mietitään kuitenkin jotain vuotta 2000, niinku 90-luvun loppupuolta, niin se, että kun sä oot joutunut ihmisen
niin kuin halunnut selvittää, että kuka hän on, niin sä et ole vaan voinut kirjoittaa Googleen. Ja mä sanoin, että niin oikeasti niin kuin, tehdään vähän salapoliisityötä, että sä oot selvittänyt, niin kuin, että kuka tämä on ja mistä tämä töissä ja näin pois, että se on ollut vähän eri maailma. Mutta toi on just jännä, kun sä sanoit, niin kuin, että kuinka sulla on niin kuin aina ollut semmoinen niin kuin ajatus semmoista niin kuin lihaksikkaan niin kuin naisen semmoisesta niin kuin voimakkuudesta ja ideaalista, niin oot sä niin kuin jo tavallaan silloin jo nuorena, pienenä, niin kuin, onko sulla ollut samalla se ajatus, niin kuin, tai oot sä silloin niin kuin ymmärtänyt sitä, että tämä on aika erikoinen, että tämähän on niin kuin, sehän kuitenkin edelleenkin, vaikka me eletään nyt tämmöisessä niin kuin lihaksia ihannoivassa maailmassa, niin silti niin kuin semmoinen lihaksikas nainen on silti, ja sen, sellaisen ihannoiminen on aika erikoista. On. Niin kuin normista poikkeavaa, sanotaanko näin. On joo. Mulla on ollut myöskin semmoinen, että mä oon työnnyt aina tavallaan ihmisistä, jotka poikkeaa massasta. Mm. Ja no, nuorempana ei ollut vielä lihaksia sillä tavalla, mutta mä oon kyllä niin kuin muistan, niin kotona ja jumppailu kaikilla käsipainoilla ja omalla keholla tehnyt tosi paljon juttuja. Sen lisäksi tietysti, että on ollut ne joukkojen voimistelu ja kilpatsielin niin kuin treenit ennen sitä, kun sit mä olin 18 ja 17 ja alkoi salitreenaaminen. Mutta joo, ehkä semmoinen niin kuin erikoisuuden myöskin ihannointi siinä on, että se oli mun mielestä jotain muuta, mitä kaikki muut on. Et mun pukeutumistyyli on ollut jo silloin niin kuin nuorempana, kun ei ollut vielä lihaksia, niin ehkä jollain tavalla sit mä halusin niin kuin sillä erottua massasta, niin sitten ehkä se tulee vähän sieltäkin sitten, että sitten kun mulla olisi vielä lihakset, niin mä olisin tosi spesiaali. Sulla on niin kuin aina ollut halu olla niin kuin jotain, joku niin kuin erilainen ja erikoinen. Ja erottua siitä niin kuin kaikesta periaatteessa tavallisesta, tai mikä on tavallista, joo. Niin, mikä on semmoista keskimääräistä, niin kuin, tai mikä on ehkä semmoinen yleinen yhteiskunnan odotus, mitä varsinkin, niin kuin, jos miettii niin kuin näissä lajeissa, niin varsinkin, jos aina puhutaan, että bodareihin on hirveästi jotain ennakkoluuloja, niin mä sanoin, että ne on niin kuin satakertaiset ne ennakkoluulot, kun puhutaan lihaksikkaista niin kuin naisista. Joo, ja varmasti sä oot itse kohdannut ihan niin kuin kaikenlaista paskaa. Joo, tätä mä oon niin kuin sanonut mun valmennettavillekin, että joku sanoo, että hän haluaa olla hirveän lihaksikas nainen, niin ei ehkä edes tiedä tavallaan, mitä se sitten oikeasti tarkoittaa, koska siinä on just tosi paljon niin kuin tätä kaikkea mahdollista, mitä voi olla. Et siinä on niin kuin muutakin kuin se vaan sitten, että sit voi niin kuin vaikka kulkee siinä tanktopissa ja olla lihaksikas. Se on ihan niin kuin, se ei ole se juttu. Ja tietysti pitää, niin kuin mulla on aina ollut se, että mä oon ollut tosi niin kuin urheilullinen ja tykännyt kilpaurheilla, ja se urheilu on ollut mun elämän niin kuin juttu. Sitten 8-vuotiaana mä aloitin kilpaurheilun, ja sen jälkeen on oikeastaan niin kuin joka vuosi kilpaillut jossain. Mutta jotenkin jälleen taas, niin kuin ehkä just kun ajatellaan niin kuin tämmöisiä stereotypioita, että on ehkä niin kuin monesti näkee myöskin ihmisiä, jotka hakeutuu ehkä fysiikkalajien piiriin sen takia, että ne ehkä niin kuin haluaa jollakin tavalla niin kuin rakentaa itselle vahvempaa itsetuntoa, että heillä on jostain syystä ehkä ollut niin kuin, on ollut niin kuin jotain syitä, minkä takia halutaan rakentaa niin kuin omasta fysiikastaan niin kuin rajumpia, isompi, että se ikään kuin sitten niin kuin auttaisi siinä semmoisessa omassa niin kuin henkisessä tilassa ja niin kuin pääsemään niin kuin jonkunlaiseen niin kuin parempaan oloon itsensä kanssa, niin jotenkin tämä sustahan niin kuin selvästikin aistuu ja näkee sen, että sä oot ollut henkisesti vahva jo, ja sit sä oot vaan niin kuin päättänyt niin kuin tehdä itsestäsi jotain niin kuin erilaista kuin mitä se normi on ehkä. Niin ehkä näin joo, vaikka kyllä nyt pystyy sanoa, niin kuin kun on ikää tullut, että silloin parikymppisenä niin oli vielä oikeasti aika niin kuin lapsi ja, no, ja niin, tavallaan niin kuin silleen, että ei ole niin kuin henkisesti ollut ehkä kuitenkaan sitten ihan kaikkiin asioihin niin valmis, mitä totta kai tänä päivänä, että on niin kuin elämä opettaa. Mutta on ehkä jo niin kuin tavallaan ikäisekseni ollut ja tavallaan tietänyt, mitä haluan, koska edelleenkin haluan aika paljon samoja asioita. Sitten tosiaan ensimmäisestä SM:stä tuli hoppeeta ja sitten hommat jatkuu eteenpäin. Missä kohtaa sitten tämä ammattilaiskortti napsahtikaan sulla sitten kuvioihin? Siis se oli vasta 2010. Joo. Eli niin kuin mullahan alkoi se ura niin kuin hirveän raketin lailla. Että mä olin heti silloin, mä olin se toinen, sitten mä voitin ja sitten mä olin MM:issä kakkonen. Joo. Ja se oli ensimmäinen kansainvälinen fitneksen mitali, mitä on Suomeen tullut. Erittäin kova. Joo. Ja sehän olikin silloin oli vain lehdet, ei ollut somea vielä. Mutta kyllähän musta totta kai niin kuin kirjoitettiin, että seuraavaksi sitten ammattilaisuus ja seuraavaksi sitä ja tätä ja olympiaan ja kaikkea mahdollista. Mutta olihan mä vielä niin kuin ihan raakille. Mä olin treenannut kuin ihan muutaman vuoden. Ja silloin kuitenkin vielä tavallaan ketkä oli niitä semmoisia myöskin kansainvälisesti pärjänneitä, niin oli vaikka Krisin Marjo, joka oli siirtynyt
podauksesta. Hän oli niin kuin maailmanmestari siinä, niin hän siirtyi siitä takaisin fitnekseen amatööriksi. Joo, eli esimerkiksi tämmöinen. Tätä, itse asiassa tätä vaihetta mä en niin muistanutkaan, niin kuin, että niin, hän teki tämmöisen liikkeen kyllä. Joo, joo että niin se fysiikkahan oli upea ja niin kuin kova, että sehän olisi ollut ihan niin kuin tavallaan, mutta mä en ehkä pikkutyttönä silloin sitä ymmärtänyt, että niin kuin, en mä nyt tietenkään voi näyttää samalta muutamalla, niin kuin muutaman vuoden treenaamiselta kuin semmoinen ihminen, joka on tehnyt sitä jo aika pitkään ja tosissaan. Ja silloin tietysti siihen aikaan myöskin niin se tavallaan tieto ehkä ei ollut niin, kuin niin laajalle levinnyttä ja semmoinen, niin kuin tietenkään kun ei ollut, vaikka se ei ollut esimerkiksi netti, että niin. Oli vaan lehdet ja se mitä vaikka lehdissä kerrottiin, nyt oli kuitenkin tavallaan aina semmoista vähän niin kuin tehty sen takia, että niillä myydään ja sen takia, että se niin kuin välttämättä aina kerrottaisiin, miten niin kuin asiat oikeasti menee tai minkälaista se elämä niin kuin välttämättä oikeasti on, niin totta kai silloin voi syntyä vähän semmoisia harhaisia mielikuvia niin kuin itse kullekin. Joo, ja ehkä vielä siitä puuttuu semmoinen ihminen, joka olisi sanonut niin kuin tavallaan semmoisia realiteetteja, että nyt olet treenannut 2 vuotta, sä et tästä nyt vaan mene ja voita maailmanmestaruutta ja olympiaa ja voita siellä. Et ehkä tavallaan niin kuin luotiin hirveän isot odotukset, ja totta kai itsekin sitten niin kuin ajattelin, että näin tästä tämä vaan niin kuin mennään eteenpäin. Mutta sitten tulikin, olikohan vuosi 2004, sitten kun kilpailin, niin sitten mä olinkin 5. SM:issä, mikä oli kauhean pettymys tietysti itselle, koska se oli niin kuin, tavallaan sitä oli jo niin, niin kuin hypetetty ja nostettu, että nythän tämä tästä menee näin ja noin. Niin se oli varmaan aika kova kolaus. Siis se oli tosi, ja siis mun täytyy sanoa, että tavallaan niin kuin huono, että mulla on ollut kauhean silleen onnellinen ehkä lapsuus ja elämä, että mä oon aika vähän niin kuin kokenut pettymyksiä. Niin, mulla on kaikki, sitä. Niin, siis oikeasti olen näin kuin jälkikäteen. Mä niin kuin mietin, että kun mä oon aina niin kuin tavallaan, että jos mä haluan, okay, että mulla oli vaikka tavoite, että mä haluan olla niin kuin luokan paras koulussa olin, koulun paras olin, tiettyyn kouluun pääsin. Mitä mä sitten harrastinkaan, niin mä sain olla tyyliin siinä eturivissä pomppimassa ja mä olin aina semmoinen, niin kuin tiedätkö, lellikki. Niin kaikki, vaan, niin, sanottuna, kaikki on niin kuin tykännyt musta ja elämä on mennyt hirveän hyvin, että on tullut tosi vähän semmoista, että Minna, sä et nyt pääse joukkueeseen, mikä olisi ollut tosi hyvä. Koska sitten kun tämmöinen pettymys tulee, niin siis sehän voisi sanoa, että niin kuin musersi mun maailma hetkeksi niin kuin täysi. Tai se vaikutti tosi tosi pitkään ja varmaan tietyllä tapaa jopa vieläkin. Niin se varmaan niin kuin voi kuvitella just, että kun on se hirveä haippi päällä ja just niin kuin kuitenkin vielä aika nuori, aika kokematon, ja, niin tuliko sen tunne, että rupesi vähän niin kuin nousee huppuun, että alkoi tulla vähän sen, että vittu, mikään, että kaikki vaan, niin kuin, kaikki vaan tulee ja sitten kun se vedetään alta pois, niin ehkä voisi jopa sanoa, koska olihan se niin kuin aika hienoa silloin herätä tiekka ja lähteä aamulenkille, että mä oon menossa voittaa tämä homma. Sehän on tavallaan, mutta sehän on nuorista niin kuin näkee, niin kuin, sehän on myöskin semmoinen niin kuin voimavara. Totta kai. Niin kuin, kun sitten kun tulee ikää, niin saa tulee realisti ja eihän tämä niin. Sä rupeat katselemaan, no joo, mulla on mahdollisuus tuonne sijoille se ja viiva se. Niin mutta kuin eihän se tule onnistu. Että en mä tavallaan sano, että se oli niin kuin silloin niin kuin huonokaa homma, että se niin kuin näin, mutta siis se pettymys oli. Monta kilpailijaa siinä vuonna muuten oli? Silloin oli aika paljon, että silloinhan fitneksessä oli muutenkin paljon kilpailijoita, koska tietenkään kun ei ollut mitään muuta lajia, että kaikkien piti tulla fitnekseen, niin ennen kuin sitten body fitness tuli, olisiko sitten ollut 2003 tai just 2004, niin fitneksessä oli kyllä semmoista paria kymmentä. Niin. Se on nimenomaan just ihan hauska juttu, että sanoit, että sä olit 5, niin koskahan niin kun tässä nyt mietitään viimeistä vaikka 10 vuotta, niin onko edes näissä missä ollut 5 kisaajaa? Ei, niin kuin enää, niin, sanotaan 2010 niin kuin luvulla, niin kuin, et varmasti monia niin kuin nuorempia on ehkä vaikea tajuta sitä maailmaa just silloin 90-luvun, 2000-luvun taitteessa, kun fitneksessä sitä porukkaa oli ihan saatanasti, eikö silloin ollut vielä tämä miestenkin fitness oli. Vielä? Oli, missä joo. Oli myös tämä fysiikkakierros ja vapaa-ohjelmakierros. Joo. Se oli silloin What happened to that shit? En tiedä. Ehkä no, sitä ei sitten. Ehkä se oli ihan niin kuin. Niin, siis tähän edelleen on itse asiassa EM- ja MM-kisoissa tuolla IFBB:n puolella. Siellä on miesten fitness, Virosta tulee tosi kovia siihen. Okei, okay, niin kuin näytäisi entisiä voimistelijoita. Ja siellä Itä-Euroopassa tuo voimistelukulttuuri on kuitenkin vähän erilainen. On, on. Eikin. Joo, että siellä on kovia kisaajia, mutta Suomeen sitä ei ole koskaan otettu, eikä kuulemma, mä olen ehdottanut sitä joskus itse asiassa, niin ei ole tulostakaan. Ei ole.
Sitten jos tota, niin, sit tuli tämä viides sija ja pieni tämmöinen niin kun henkisen breakdownin paikka, niin miten se sitten lähdettiin siitä niin kun eteenpäin rakentamaan? No eihän se lähtenytkään siitä ihan sillä vaan niin kun raketinomaisesti. Niin. Ei, ei, ja sitten mä oon muutenkin aina ollut tavallaan aika hiljainen ja sitten en puhu asioista, mä en ole ikinä puhunut kauheasti mistään, niin sehän oli enemmän sitten semmoista, ja tavallaan minkä se olisi vaatinut, että joku olisi sanonut mulle, että no tämähän oli hyvin. Että niin kuin sun pitää tehdä vielä vaan hommia ja niin kuin sun potentiaali on kova, että nyt aletaan reenaa. Mutta kun tavallaan kukaan ei sanonut, vaan kaikki oli vaan hirveän pettyneitä. Muistan mun äitikin oli, että miten mä olin niin lihava siellä. Ja totta kai, kun sekään ei ollut niin kuin kokenut sellaista, hän ei ole kilpaurheilu ja se oli sillekin, niin kuin ei ole tavallaan osannut käsitellä, kukaan ei osannut käsitellä sitä. Ennen se oli vaan itse nähnyt, että meidän pikku Minna voittaa kaiken. Niin. Sitten voi soittaa sukulaisille ja sanoa, että täällä se menee. Mutta niin kuin tota, se oli, niin kuin, mullahan kesti tosi pitkään semmoinen siitä nouseminen. Niin kuin sanoin, että ihan ehkä tonne, että se vaikutti vielä, kun mä aloin niin kuin fysiikkaa, vaikka valmistautuin siihen kisaan, niin et mulla tulee tämmöisiä lauseita, että no, koska mä en ollut lahjakas tähän lajiin, ja koska mun jalat ei tule ikinä kireeksi, ja koska mä en sitä ja tätä ja tota, niin sitten mut herätetään, niin kuin, että miten niin, että onko Afrikassa yhtään lihavaa? Kun sä syöt kurkun päivästä, niin onhan ne jalat, niin kuin, ainakin ne on kireet. Ja siinä vaiheessa mä tajusin, että hei, no totta, niin, joo. Se on just näin. Joo, mutta niin kuin, että aika monta, sitten 2007 itse asiassa oli sitten, siinä tuli myöskin sitten vielä semmoinen ehkä käänteen tekevä juttu, että 2006 mulla katkesi eturistiside. Ja silloinhan mä olin ihan, että hei, nythän mä enää, pystyykö mä enää tekemään koko fitnessä, joka sitten taas toi niinku siihen ihan uuden jutun, kun tavallaan jos joku ottaisi oikeasti viemässä sulta pois, että tulee oikeasti joku semmoinen, mitä sä joudut miettimään, eikä vaan tuommoinen viides sija, niin sehän olisi pitänyt heti, että tämä kisa on historiaa eteenpäin. Niin sitten kun tuli se, niin sen jälkeenhän se homma muuttukin, että tavallaan sitten 2007 mä kisasin uudestaan, olin paremmassa kunnossa mitä ikinä, voitin Suomen mestaruuden, siitä EM-meihin, siellä taisi olla 7, mikä oli myös silloin hyvä, koska se taas oli silloin. Joo, se oli ihan himmeä kuitenkin, joo. Joo, ja tota, sitten siinä meni muutama vuosi, ja sitten 2008 mä voitin myöskin, joo. Ja 2010 sitten päätettiin ottaa tämmöinen, mä halusin hirveästi USAhan kilpaileen, koska se oli koko aika ollut mulla semmoinen juttu, ja silloin sitten oli mahdollisuutta päästä sinne USA Arnoldiin amatööriin, se oli niin kuin semmoinen, mihin mä haluaisin, ja sitten pääsinkin, ja siellä kilpailija olin toinen, ja sitten sen jälkeen mulle haettiin sitä ammattilaiskorttia. Että jos olit niin kuin top 3 siellä, niin sitten se aina tavallaan kestä, mahdollisti sen joo. Tietysti niin kuin piti olla ensin Suomen mestari, mutta mulla niitä oli jo, ja sitten se vaati tavallaan tämmöisen lisäksi, kun silloin se kortin saaminen oli erilaista. Se oli silloin myöskin vähän näistä liiton herroista kiinni, mutta joo, ei niistä nyt sitten niin, eikä niistä ei, herroista sen enempää. Se on silleen niin kuin tavallaan paljon selkeytynyt, niin, että kun on tullut selkeät säännöt. Nyt se on tavallaan reilu peli, niin, että ei ole semmoista niin kuin se, mikä ehkä Suomessa, ja totta kai varmasti niin kuin muutenkin ehkä niin kuin näissä Euroopassa jaetuissa korteissa oli ehkä aikanaan oli aika paljon sitä semmoista, että siinä oli myöskin sitä semmoista, niin kuin, että niin kuin vähän semmoista, että palkitaan sitten niinku aina hyviä tyyppejä, niin kun, jos ajatellaan monia näitä suomalaisia ammattilaisia, niin niinku jos puhutaan vaikka kehonrakennuksen puolelta, niin harvatpa niistä sitten on oikeasti niinku mitään hirveästi lunastanut sieltä. Ne kortit on annettu aika muista syistä kuin oikeasti siitä, että olisi nyt niinku voisi pärjätä jossain, niin, mutta, niin, mutta se oli sitä aikaa ja ei niin kuin niin, no se nyt oli mitään. Mutta tätä näin, niin 2010 niin tosiaan se kortti nasahti kyytiin, niin mitä sä niinku ajattelet, että se niinku muutti? Oliko se semmoinen niinku jonkunlainen ultimate? No sehän siitä oli tavallaan, että mä olin tehnyt itselleni semmoisen, mä olin jo kääntynyt elämän silleen, että jos mä en sitä korttia saa, niin mä olen epäonnistunut kaikessa tässä elämässä. Että tavallaan oli se niinku semmoinen, mutta eihän se mitään oikeasti sitten muuttanut, koska sitten yhtäkkiä tulikin jo seuraava tavoite, joka on sitten sinne Olympiaan. Joo. No siitä sitten, sitä pumpattiin toinen 10 vuotta. Niin, että mitähän sitten nyt, mitä nyt. Mutta niinhän se menee, että mikään ei kuitenkaan ikinä riitä, mutta tota, kyllä se tietysti se sitten muutti, että sitten mä pääsin sinne niihin pro-kisoihin, mistä mä olin niin kuin haaveillut ja pääsin näkemään, että miltä mä näytän siellä ja miten mä voin pärjätä siellä. Että sitten mä aika nopeasti kisasin 2011, Toronto Prossa olin 7, Fibossa oli silloin Pro Fitness ja mä olin 5. Eli se lähti niin kuin itse asiassa ihan hyvin, se mun
pro-ura. Kuka sua niinku valmensi sitten, niinku, jatkoit sä tämän saman, kuinka pitkään tämän, mikä hänen nimensä oli? Joo, Tarja ja siis toi Pirisen Antti, joka oli Fästiäkin perustamassa. Joo. Niin heidän kanssaan on siis aloittanut sen homman ja oli ihan älyttömän hyvät valmentajat siihen, alkuun. Ja muistan edelleenkin heidän neuvojaan tosi paljon. Mm-hmm. Ja sitten Halosen Matti tuli aika pian. Okay. kuvioihin ja myöskin silloin ne teki Bullin kanssa yhteistyötä. Mm, mm. Niin ne coachas, mä en muista mihin vuoteen asti ne teki yhdessä hommia. Joo, ja sitten kun ne alkoi tekemään omia bisneksiä, niin sitten mä jatkoin vielä Matin kanssa. Mm. Joo, ja sitten toi myöskin fysiikkiin mentiin vielä niin kuin Matin kanssa. Ah, okei, niin te olette niin pitkään ollut. Joo, eli siinä on niin kuin aika pitkä aika, mitä on Matin kanssa tunnettu ja tehty niin kuin hommia. Mm, teillä on sitten niinku ikään kuin se kemiat ja tekemisen tapa niinku kohdannut aika hyvin selvästikin, koska niin kauan nyt jaksanut veivata. Niin. Joo, että se on aika lailla mennyt aina silleen, että mä oon itse niinku tehnyt treenit, mitä sitten oonkaan tehnyt. Ja no, niihin kyllä tuli siis ihan selkeä muutos sitten, jos tätä mennään tätä aikajanaa eteenpäin, niin 2011, kun mä olin kisannut mun pari pro-fitness-kisaa, ne oli mennyt hyvin, niin sitten sen jälkeen mä itse asiassa testasin, mulla oli siinä hetken aikaa eri valmentaja, eli Hani Rambod. Joo, Heini Rambo, joo. Se laittoi mut juokseen, se on sanonut, että mä oon aivan liian lihaksikas ja iso tähän sarjaan. Että niinku, siis puhutaan nyt niinku fitnessistä. Joo. Että mua pitää niinku keventää ja sillä oli tietty paino, mitä se halusi, että mä olisin painanut. Ja sitten mä aloin juoksee. Mä oon ikinä elämässäni juossut. Ja siis heti niinku 45 minuuttia ja sitten se meni lopulta siihen, että mä juoksin 2 tuntia päivässä. Ihan niin kuin straight up juokset. Joo, ihan kunnon juoksemista. Ja mun akillesjänne tulehtui, siinä laitettiin kortisonia, ja se päättyi lopulta niin, että vuoden, kun siinä on ollut tulehdus, niin se katkesi. Oh. Ja se leikattiin, ja se leikkaus epäonnistui, ja sitten oli vähän niin kuin silleen, että sun hyppimiset on ehkä hypitty, että ei tiedä, pystyykö sitä edes korjaamaan semmoiseksi, että siitä hyvä tulee. Mutta mitä hyvää siitä seurasi, niin sitten mä olin ajatellut aina, että mä ehkä jossain vaiheessa haluan penkkipunneruskisoihin, ja silloin kun mulla oli se jalassa se kuukenkä, niin sitten mä aloin penkkaamaan ja menin tuonne Pullfarmille ja Ihalaisen Jani alkoi sitten koutsaa mua tuohon voimapuoleen ja siinä vaiheessa myöskin mun treenit ja myöskin sitten pikkuhiljaa tämä pääkoppa alkoi niinku vahvenee ja selkiytyy niinku asiat ja nyt on niinku tässä ilman sitä tavallaan, että kaikella niinku elämässähän on tarkoitus, mä uskon ainakin siihen, että ilman sitä, niin mä en olisi ollut ehkä tänä vuonna olympiassa, tai en oiskaan, että mä en olisi ollut ehkä valmis siihen oikeasti silloin 25-vuotiaana, enkä vielä 30-vuotiaanakaan. Niin, niin, ja se tietyllä tavalla toi tuommoinen, niin kun ruvetaan voimaa treenaamaan, niin se on aika semmoinen selkeä mittari, että joko se tulee ylös tai se ei tule ylös. Et siinä ei ole kysymys tavallaan siitä, että oliko nyt lihaksen mallit ja kiinnityskohdat ja kireydet niin kuin jonkun tuomariston mielestä ihanteellisia tai oliko vapaa-ohjelma ihanteellisesti suoritettu, vaan se on yksinkertainen, meneekö se rauta ylös ja alas. Niin kuin tavallaan se on selkeä mittari ja tavallaan se varmasti on niin kuin päälle ihan erilainen niin kuin kokemus, kun sä huomaat, ja kuten niin kuin jokainen, joka vähäkään esimerkiksi sun voimailu-ura on seurannut, niin sullahan aika sairaat romut on liikkunut siellä. Niin kuin. Joo, mikä sun siis penkkiennätys olikaan? No kisoissa 125, 75 kiloa sarjaan. Joo, ja täytyy oikein itsekin miettiä, oliko mun kyykky 205 ja samaten maastaveto 205,5. Joo, mutta se toi, niinku, se toi ihan uuden jutun siihen mun treenaamiseen, koska mä olen hirveästi vaan aina, mä oon treenannut ehkä jopa liikaa. Se on aina ollut, niinku, mä oon ajatellut, että mitä enemmän treenaat, sitä paremmin susta tulee. Se on ollut niinku, pitkään semmoinen. Ja enemmänkin kuin, että oon ajatellut niinku, voimaa. Mä kyllä penkkasin jo 90 tosi hirveällä tekniikalla, mutta jonkun kakkosen tai kolmosen silloin, kun menin Pullfarmille. Joo, eli niinku, että pohjat oli ihan kunnossa. Joo. Että oon kuitenkin aina niinku, tykännyt silleen isoista painoista ja treenata isoilla painoilla, mutta kuitenkin se toi ihan uuden jutun siihen treenaamiseen ja myöskin sitten, kun se treeni muuttui yhtäkkiä silleen, että siinä on niin kuin tavallaan maksimipainot, pitkät tauot, mä olin tehnyt koko ajan supersarjaa, triplaa, niin se mun mielestä vaikutti myös sit tosi positiivisesti mun kehitykseen. Totta kai, kun jos sä oot tehnyt yli 10 vuotta tietyllä tyylillä, niin ihan sama mitä siinä muuttaa, niin muutoshan tekee taas niinku eri ärsykkeen sinne lihakseen. Niin sulla aiemmin ollut sellainen selkeästi aika tommoinen niinku high volume approach niinku siihen hommaan, että pumpataan paljon verta lihakseen ja paljon niinku sarjaa, toistoa, väsytystä. Joo. Ja sitten kun se menee tuommoiseen, niin
aivan varmasti sehän on ihan erilainen. On. Oliko sinne sitten semmoinen tietynlainen vaihe, että sä niin treenasit pelkästään sille voimailutyyliin, vai oliko siellä mitään semmoista bodailua, pumppailua niin kuin ohella? Maltoitko olla? Joo, en. Tai se oikeastaan ehkä suunniteltiinkin heti melkein silleen, että se oli vähän niin kuin semmoinen voimapodaus-tyyppinen treenaaminen. Eli siinä on niin kuin kova penkki alkuun, ja sitten loppuun tehtiin, niin kuin pumpattiin olkapäitä päälle. Ja. Tai samaten kyykky, ja sitten sen jälkeen jalkoja vielä lisää. Ja maastavedossa sama homma. Mutta että niin kuin, et siihen tulisi niin kuin selkeä muutos siihen treenaamiseen. Että se oli kyllä niin kuin sanon, että se on yksi iso syy, että niinku se kehitys oli sit silloin niinku taas erilaista mitä aikaisemmin. Muistan muutaman kerran sut jossain kisoissa nähneen, ja mun mielestä se oli aina jotenkin semmoinen niin piristävä, kun yleensä sanotaan keskimäärin, niin voimailua harrastavat naiset, niin ne ovat vähän semmoisia, sanotaanko, semmoisia niin kuin vähän ronskimman olosia, ja sitten tepastellaan sinne lavalle sille aika ronskisti, ja otetaan se rauta ylös alas ja tepastellaan ulos, niin sana pomppaat sieltä ylös ja vedät semmoiset pikku poseeraukset, tuuletukset. Joo. Se on, niinku, se on niinku mahtavaa, että sä tuot sitä semmoista niinku hyvää pientä show-elementtiä myöskin siihen vähän semmoisen jäyhään meininkiin, että sä niinku pidät sen semmoisen tosi niinku feminiinisen approachin tuollaisessa lajissa, joka mielletään todella niinku maskuliiniseksi ja semmoisen niin raavaaksi touhuksi. Ja semmoisestikin huomaat, kun monet naiset siinä maailmassa myöskin vähän niinku omaksuu sen, niin sä niinku jotenkin tuut sinnekin ja sitten tavallaan rikot sen kaavan. Joo, ja ehkä tuostakin mua tavallaan niin kuin kiinnosti se, että niin kuin, et voiko niin kuin olla naisellinen ja silti vahva. Et miksi tavallaan, ensinnäkin silloin kun mä muistan, kun sitten Jani sanoi, että hei nyt mennään kisoihin, mä oon valmis vielä mihinkään kisoihin, että näin, ja sitten se oli, että hei tässä on näitä voimanostopukuja, mitä voit koittaa. Ja nehän oli siis miesten. Mä ajattelin, ei, mä en ole menossa, että missä on naisten asut. Niin, ei, kun se on sama. Sitten mä ei ole mahdollista, että mulle teetetään oma, ja sitten mä meen. Ja siinähän oli blingit ja systeemit, ja siinä oli, se oli itse asiassa, se oli joko punainen tai vähän jotain pinkkiä. Pinkki ei itse asiassa ole mun väri, mutta se oli joku tämän tyyppinen. Mutta jotain hyvin semmoista, sanotaanko, niin kuin näyttävää kuitenkin, mikä tietysti niin kuin kuuluu. Joo, ja sitten mä niin kuin ajattelinkin näin, että kun siellä on niin semmoista, että missä on niin kuin sanottu, että silloin kun nainen alkaa voimanostaa, että siitä pitää tulla mies. Että yhtäkkiä se kävelee kuin mies, se pukeutuu kuin mies, se räkii, käyttäytyy. Niin kuin, miksei siellä voisi olla tosi naisellinen, nostaa kovia rautoja, mutta että niin kuin, eihän sun tarvitse mies olla. Niin, laajemmassa mittakaavassa myöskin ehkä just niin kuin, varmasti niin kuin aikaisemmin, ennen kuin esimerkiksi just tämmöiset bikinit tämmöiset tuli, niin se semmoinen niin kuin ajatus oli niin kuin just, että lihaksikkaat naiset on maskuliinisia. Ja nythän, okei, totta kai tietysti jos puhutaan bikinistä, niin eihän ne ole sillä tavalla lihaksikkaita, mutta se on enemmän niin kuin, tavallaan se, että kun tulee tollainen laji, joka niin kuin helpottaa sitä, niin kuin puhuttu, sitä ikään kuin sisäänpääsyä, niin se on myöskin tavallaan tuonut laajemman ehkä niin kuin väestön osan tietoisuuteen tai muuttunut ihmisten ajatusta siitä, että eihän se, että kyllähän niin kuin lihaksikas nainen on niin kuin feminiininen ja feminiinisellä tavalla niin kuin myöskin seksuaalinen, että se on niin kuin ollut sellainen selkeästi positiivinen niin kuin kehitys tässä niin kuin, jos ajattelee, että mihinkä suuntaan tämä tämmöinen fitness ja kehon kulttuuri niin kuin liikkuu koko ajan, kun mennään nyt niin kuin tässä maailmassa eteenpäin. Kaikki negatiivisine ilmiöineen, niin myöskään on jotain hyvää. Niin on, siis joo. Ja kyllä muistan sen vielä, kun menin sitten sinne voimanostokisoihin, mulla oli aivan eri varusteet ja kaikki meikit ja lisään huulipunaa just ennen kuin meidän tekeen suoritusta, niin kyllä mua katsottiin tosi pahasti, että mut haluttiin savustaa sieltä pihalle, joka tavallaan sitten taas löi mulle vaan vettä myllyyn, että loppuun sivuspakaatit ja tuuletukset ja kaikki. Että tavallaan, että miksei voi olla nainen. Nimenomaan. Mutta siinä ei ikinä, mun mielestä, että se ei ikinä ollut semmoista, tai mä en ikinä ajattelisi mitään semmoista ylimielisyyttä tai mitään semmoista, vaan se on vaan semmoinen, että sä vaan oot tollainen. Niin, siis mä oon semmoinen, joo, ja toivottavasti ei niinku tavallaan, vaikka musta voi saadakin, tai ainakin kaverit, jotka on nykyään mun ystäviä, niin sanoo, että alkuun kun ne ei tuntenut mua, niin ajatteli, että toi on tosi ylimielinen ja niinku ärsyttävä. Ja sitten tavallaan kun sitä myöhemmin, niin sitten kun ne on ollutkin, että no ethän saa yhtään semmoinen, mutta ulkoisestihan voi saada ihmisestä, tai totta kai jokainen muodostaa, niin kun sä katsot jotain ulkoisesti, sä et edes tiedä sitä, niin onpas toi ärsyttävä tai onpas toi se on ihana. Pienet jutut jossain havituksessa. Ryhti, ihan, se voi olla ihan mikä vaan. No nyt on ilmeisesti se voimailu ollut tässä vähän vähemmällä, ja varsinkin sen jälkeen, kun sit sä tarvitsit taas niin kun, tuonne niin kun Women's Physique-sarjaan sit niin kun panosta. Mikä tavallaan sitten taas niin kun tuli taas sit se semmoinen kipinä, että no okei, jotain fysiikkalajia tässä nyt pitää kuitenkin tehdä.
Joo, eli se oikeastaan meni sitten silleen, että toi voimanostohan myöskin toi mulle taas semmoista itsevarmuutta takaisin, koska mä huomasinkin, että mähän on tästä ihan älyttömän hyvä, ja nyt kun mä treenaan ja teen näin, niin tavallaan, että mä pystyn ylittämään itteni. Yksi taas tämmöinen tosi tärkeä käänteentekevä kohta oli se, että mä pudotin painoa vuorokaudessa 8 kiloa niin kuin punnitukseen, ja sitten taas niin kuin tankkasin, ja mulla meni tosi hyvin ne kisat, niin kuin voimanostokisat. Ja sekin oli vähän semmoinen, että no en mä pysty tommoseen. Mutta sitten tavallaan, kun sä teet jotain semmoista, mikä on vähän niin kuin yli, niin sen jälkeen sä oot niin kuin, että no mä en pysty mihin vaan. 8 kiloa vuorokaudessa. Siis se oli oikeastikin, niin kuin, joo, että semmoinen, joka on niin kuin pudottanut painoa ja nyrkkeillyt ja näin, niin sanotaan lopeta. Ei, mutta sitten taas niin kuin just toi Ihalaisen Jani, se on tehnyt sitä niin pitkään, niin sehän sanoi mulle vaan, muistan kun mä ryömin sieltä niin kuin saunasta ja menin kolkuttaa hänen ovensa, että mä en enää pysty, niin sitten sanoi, että lopeta, lähdetään kotia. Sitten mä sanoin, no eihän se silleen mene. Että tavallaan, että se on niin kuin, siis henkisesti mä oon kasvanut siinä ihan hirveästi, että se tavallaan se lopeta vaihtoehto on niin kuin sieltä pois, koska sittenhän sä voit lähteä kotiin, niin kuin näin. Mutta joo, sitten tavallaan kun se voimanosto oli niin kuin ollut siinä jo hetken, mä olin niin kuin pärjännyt hirveän hyvin, tehnyt maailmanennätyksiä ja sitten myöskin niin kuin tavallaan se usko siihen omaan tekemiseen ja siihen, että oikeasti pystyy vaikka viemään sen fysiikkansa ihan uudelle tasolle, niin sen jälkeen alkoi tulemaan semmoinen, että no hei, että mennäänkö koittaankin tätä woman's fysiikkiä, koska nyt mä en ilmeisesti enää fitnekseen pääse, ja mua edelleen niin kuin koko aika kiinnosti. Totta kai mä valmensin ja olin silleen niin kuin mukana tuomaroin kansainvälisestikin, mutta sitten halusin testata sitä, ja sitten ehkä tuo treenaaminen oli vienyt myös sitä jo siihen suuntaan, että mä pystyin saamaan enemmän itsestäni irti niin kuin treeneistä. Niin, kroppa varmaan niin kuin reagoi, kun ajattelee, että se niin kuin just kun voimaillaan, niin ehkä ei tarvitsisi olla koko ajan niiden kaloreiden kanssa niin kauhean niin kuin säntillinen, tai että voi syödä vähän ronskimmin, ja silloin se kroppa yhtäkkiä alkaakin sit niin kuin ottaa myöskin sillä tavalla hirveän hyvin vastaan, ja mun mielestä se niin kuin myöskin jollain tavalla ehkä sulla tuli sen tietynlainen niin kuin lihasmassan uusi pieni niin kuin kehityspurtti siinä, ehkä voidaan sanoa, vaikka sä ootkin aika pitkään ollut jo silleen aika niin kuin aina valmis paketti, niin kuin, mutta että siinä tapahtui ehkä jotain taas semmoista pientä uutta eteenpäin menoa. Tapahtui niin kuin fysiikassa, niin kuin lihaksistossa ja myöskin pään sisällä ja koko asenteessa, että niin kuin siihen tuli ihan uusi koko juttu, jolloin tavallaan tämä women's fysiikki niin kuin sit mahdollistukin. Ja koska sulla se ammattilaiskortti oli jo, niin sä sanoit vaan, niin kuin siellähän sä voit sitten kortin omistajana niin kuin liikkua sit sarjasta toiseen vapaasti. Kyllä, joo. Ja ensimmäinen siis niin kuin tavoite, mitä mä ajattelin, että kun silloin women's fysiikistä pääsi, olikohan sitten semmoiset niin kuin, mä en muista, oliko siinä edes mitään pääsyvaatimusta, koska se tuli ensimmäisiä kertoja niin kuin Arnold Classicin USAhan, ja kun se on ollut nyt mulle semmoinen kisa, että the kisa, niin sitten mä ajattelin, että hei, mä haluan tonne, että nyt ruvetaan reenaan sinne. Ja sitä aloitettiin, ja sitten se kunto eteni tosi hyvin. Matti teki sitä, eli Halosen Matti, ja sitten Ihalaisen Jani, eli ne teki niin kuin nyt kimpassa sitten mun valmistautumisen. Että Jani oikeastaan katsoi jokaisen treenin. Sehän oli ihan älytön apu, että mulle tehdään pakkotoistoja ja niin kuin viedään vielä yli sitä treenaamista. Ja sitten molemmat seurasi kuntoa ja sitä dietin edistymistä. Sitten mä olin jo, niin kuin katsottiin, että muutamaa viikkoa ennen voisin mennä kisoihin. Ja mulla oli töistä semmoinen kuvio, että mä pystyin lähteä. Ja sitten mä kisasin Karina Nasimentossa helmikuussa Floridassa. Olin kuudes siellä. Ja sitten siitä sinne Arnold Classiciin, ja siellä olin 11. Okei. Ja sielläkin oli jo siinä vaiheessa oli aika paljon kilpailijoita myöskin, kun sehän kuitenkin tuo viimeis fysiikki, kun se tuli, se, niin kuin, se räjähti aika nopeasti. Se räjähti, joo. Saman tien niin kuin nyt. Ja silloin meitä taisi olla, oliko meitä 30 tai mitähän meitä nyt olikin, mutta oli siis niin kuin paljon kisaajia ja kova taso. Ja sitten sen jälkeen mä jatkoin vielä toukokuussa, taisi olla Mosolaanissa kisa, ja siellä mä olin viides sitten women's fysiikissä. Ja eikö tämä tavallaan niinku sijoittunut siihen vähän niinku samaan aikaan, kun sitä naisten kehonrakennusta alettiin niinku ajaa alas niinku tuolla pro-liigin puolella, joo, ja muutenkin, niinku, myöskin silloin tietysti niinku amatööri- ja ammattilaistasolla vähän niinku sitä lähdettiin, naisten kehorakennus ajettiin alas, ja sitten tavallaan tämä women's fysiikki tuotiin vähän niinku siihen tilalle, ja sielläkin niinku esimerkiksi just niinku Mantilan Suski, joka niin kuin entisenä kehorakentajana kävi voittamassa maailmanmestaruuden women's fysiikistä. Niin kuin, Joo, ja silloinhan alkuuhan se tavallaan se
myöskin mitä siellä haettiin, niin oli ihan erinäköistä kuin mitä tällä hetkellä on Women's Physique-kärki. Minkälainen se tavallaan se, mitä sä niin kuin näet, että se vaatimustaso oli just silloin 2000, mitä se nyt oli sitten 12, mitä sä sanoit, mikä vuosi oli? Mikähän vuosi se sitten oli? 2016 mä olin kisaamassa. Joo, ja niin se oli niin okei. Mutta siis kuitenkin, että siitäkin nyt on jo kuitenkin tovi jo, niin minkälainen se, mitä siellä silloin haettiin, sekin on hirveät vauhtia tavallaan kehittynyt se laji, tai niin kuin se, ja mitä siinä haetaan, niin miten se eroaa tähän päivään? No en muista, minä vuonna esimerkiksi Danalyn Baileyhän oli ensimmäinen Women's Physique Olympia, ja tällä hetkellä hän ei, niin kuin sehän on ihan fakta, ei pärjäisi millään tasolla, että ei riitä rakenne, ei myöskään se lihaksikkuus ja kireyskään ehkä, että tällä hetkellä siellä naisilla näkyy pakarasäikeet, ja että se on mennyt mun mielestä aika niin kuin silleen rajuksi, että tällä hetkellä se on jopa kovempi sarja kuin naisten kehonrakennus. Mun silmää miellyttää enemmän naisten kehonrakennus, että siellä on enemmän lihasta, ne on vähän pehmeämpiä, että se Women's Physique on tällä hetkellä aika, ne on tosi kovia ja kireitä akkoja. Siinä on jotenkin niin kuin, mä aina ihmettelen, että miksi naisten kehonrakennus piti ottaa pois, tai siis totta kai tavallaan niin kuin se on ymmärrettävää tietysti niin kuin, mutta jos me kuitenkin puhutaan tämmöistä lajeista, missä niin kun mennään yli, niin mitä vittua sitä nyt jotenkin silottelemaan, niin että mennään sitten yli. Koska ihan faktana mä keskeytän tästä, että kuka oikeasti, niin kun, siis fani, mä ymmärrän sen, että nyt vaikka Suomessa kun on kisa, niin siellä on äidit ja poikaystävät katsomassa bikiniä, mutta ei kukaan fani tule sinne kattoon bikiniä tai sortsia. Ne tulee katsoa lihaksia, ne tulee katsoa niitä yli-ihmisiä. Niin kun, se on niin kun, tavallaan tämän lain juttu on podaus. Ne on miespodarit ja naispodarit. Ja mun mielestä jotenkin siinä niin kun, tavallaan välillä tulee just kun tehdään näitä tämmöisiä niin kun, päätöksiä ja mietitään, niin kun, että mikä on liikaa, mikä ei, niin tavallaan hirveästi niin kun, sitä jotenkin peilataan semmoisen niin kun, saatana iltapäivälehtien kommenttiosioiden maailmankuvan kautta, että jos joku menee, että kun siellä kommentoidaan, jos on vähänkin joku lihaksikkaampi, niin siellä on heti niin kuin ne saatana läskit kitisemässä, että onpa kauhean näköinen. No eihän näitä kisoja ja näitä juttuja vittu niitä varten tehdä. Ei ne osta sitä lippua, vaikka ne kilpailijat olisi minkä näköisiä. Ne ei ole tulossa sen. Niiden mielestä on tyhmää joka tapauksessa. Miksi tavallaan niin kuin sellaisia ihmisiä ja sellaista niin kuin maailmankuvaa ja asennetta pitäisi niin kuin mielistellä tässä jutussa, joka on aivan oma juttunsa, jolle kuitenkin aina riittää niin kuin sitä, aina riittää maksajia. Niin sanotusti, ei tietenkään se ole mikään, ei tästä mitään jalkapalloa tule ikinä. Ei se voi niin kuin semmoisella tasolla olla, niin miksei vaan tehdä sitä juttua niin kuin sille jengille, kuitenkin se aina on se tietty prosentti, joka dikkaa. Ja just niin kuin tavallaan musta nyt on niin hienoa nähdä tämä Wings of Strength-homma ja tämä, joka on tuonut tämän naiskehon rakennuksen selvästi vahvasti takaisin ja selkeästi semmoisia niin kuin että siellä on aika vitun isoja muijia. On, ja se on tavallaan tehty niin kuin tosi hienosti, niin kuin koko se niiden kuvio, siellä on rahaa taustalla, siellä on niin kuin kaikki videot, kuvat, markkinointi, niin se on, sitä on vaan niin kuin upea katsoa, miten ne hoitaa sen. Et tosi hyvä boostaus niin kuin naiskehorakennukselle. Ja siinäkin mun mielestä hienosti tavallaan, että siinä tuodaan sitä semmoista lihaksikkuutta ja semmoista, ja kuitenkin siinä on semmoinen tietynlainen, kuitenkin se hyvä pieni feminiininen, että siitä ei tehdä mitään semmoista niin kuin äijäjuttua, vaan se on, ne on naisia ja lihaksikkaita. Just näin. Mun mielestä se on niin kuin helvetin hieno kombo, ilman että siitä tulee myöskään liian semmoista, niin kuin, koska tavallaan sitten tietysti toinen niin kuin, semmoinen niin kuin ehkä jännä lieveilmiö, tavallaan tietysti mikä niin kuin, liittyy taas jälleen kaikkiin fysiikkalajeihin, mutta varsinkin tietysti niin kuin naiskehon rakennuksen erityisesti on sitten tämä tämmöinen tietty tämmöinen niin kuin undergroundi, joka sitten niin kuin hyvin vahvasti seksuaalisoi sitä niin kuin naisen lihaksikkuutta ja semmoista, niin sitten tästä Wings of Strength-hommasta ei tule liian semmoinen jotenkin niinku semmoinen, että tässä niinku luodaan jotain tämmöistä helvetin fetissikulttia, niinku, eikä siinä mitään vikaa. Siis mun mielestä on ihan fine, jos jengi diggaa, mutta tavallaan se, että niinku siinä skenessä se varmasti on aika semmoinen niinku läsnä oleva juttu ja keskustelu myöskin koko ajan, mikä vähän niinku on, että miten siihen suhtaudutaan ja näin. On. Mutta joo, on ihan niinku älyttömän hyvä. Ja nyt niinku Alina Popa, joka nyt on taas sitten valmentanut mua, no, olisiko sitten jo kohta pari vuotta, no, mutta kuitenkin, ja on tuntenut hänen pitkään, niin se on mun mielestä niin, kuin niin loistava kans ihminen, joka tekee ja vie nyt tätä eteenpäin Lenda Muren kanssa totta kai, että kun Lendakin oli silloin jo aikoinaan, niin sehän on mun mielestä ollut koko aika kauhean naisellinen, vaikka se on ollutkin sitten niin kuin ihan huippu ja niin upea lihaksikas kroppa, mutta kuitenkin niin kuin tavallaan oikeanlainen esikuva siihen viemään tätä lajia nyt niin kuin eteenpäin. Oliko sulla ikinä niin kuin tullut ajatuksena, että pitäisikö niin kuin sitten ihan niin kuin vetää vielä niin kuin pikkusen
hommaa pidemmälle ja nimenomaan hankkiutua niihin kehonrakennusmassoihin. Onko se käynyt sulla ikinä mielessä? On, joo. Ja kyllä täytyisi nytkin sanoa, että tuolla, no Alinahan on aina mulle, että näytä tuplahauiksi, että näytä leveä selkä ja että olisi niin hienoa, että sä menisit vielä joskus podaukseen. Huomaisfysiikka mun kohdalla vähän niin kuin jo taputeltu. Mä en tavallaan näe, että se olisi niin, kuin niin kannattavaa. Mä saan niin kuin helposti massaa ja lihasta, mutta mä en ole lahjakas taas siinä kireeksi pääsemisessä. Et ennen kuin mulla näkyisi pakarasäikeet, niin mä oon varmaan haudassa ennen sitä hetkeä. Se on se kurkkupäivässä. Joo, niin mä en näe niin kuin omalla kohdallani, että se olisi niin kuin semmoinen niinkään mun juttu. Mutta sitten taas toi naiskehorakennus mua kiinnostaa kyllä kauheasti, että siitä täytyy sanoa se, että niin kuin, koska mä haluaisin edelleenkin niin kuin lihasmassaa kasvattaa, ja jos se pysyy tommosena, no okei, onhan niin kuin joku Alinakin se, tai Helle, niin kuin se kuntohan on upea, ja niin, mutta ei nyt ehkä ihan siltä tarvitsisi niin kuin välttämättä näyttääkään, mutta että lihaksen kasvatus on yksi semmoinen, mikä mua kyllä kiinnostaa. Ja nyt kun mä olin katsoa Olympiaa, niin oli sielläkin niin kuin ihan silleen, että ainoa mikä mua kiinnostui oli miesten kehonrakennus, ja sitten jos siellä olisi ollut naisten kehonrakennus, niin se. Tensi vuonna taitaa olla. Niin on. Joo, se on ihan huippujuttu. Totta, jos miettii niin kuin, että jos ajattelet niin kuin sitä omaa fysiikkaa tällä hetkellä, niin minkälaista määrää sä niin kuin olisit, niin kuin näkisit, että sitä lihasta pitäisi niin kuin lyödä tuohon päälle vielä, että sä olisit semmoisessa niin kuin suht kilpailukykyisessä kunnossa kehonrakennuksessa. Eli se ei nyt pelkästään kiloista ole kiinni, mutta jos nyt, niin kuin, se nyt on yksi semmoinen niin kuin pikkumittari. No siellä nyt tällä hetkellä niin kuin siellä naisten kehonrakennuksen puolella on hirveän eri kokosta. Että totta kai just nämä hellet ja nämä, johon on niin kuin vielä matkaa ihan niin kuin selkeästi. Mutta sitten siellä on pienempääkin. Et kyllä mä sinne jo niin kuin aika piankin pystyisin menemään pullistelemaan, jos niin kuin siltä näyttäisi ja haluaisin. Mutta totta kai niin kuin joku tiettyihin paikkoihin ehdottomasti hauiksi ja niin kuin näin. Mutta sitten jos puhutaan painosta, niin mä oon aina ollut aika painava. Että nyt mun kisapaino oli vaikka 73 ja aika lailla siinä se oli, kun mä kilpailin omassa fysiikistäkin. Kun sitten taas Alina painaa saman verran kilpailupainosta ja on mun mielestä kuitenkin niinku isompi kokoinen, että mulla sitten pitäisi ehkä olla vielä, no ainakin muutamia kiloja tiettyihin paikkoihin, hauiksiin nyt ainakin. Oletko ainakin nähnyt livenä sitä, mikä se on se sen venäläinen, se Natalia? Natalia Amatsenko, aivan ihana. Siis se oli... onko se niin valtavan kokoinen livenä? Siis kun sen Insta-kuvat, niin kuin... Se oli upea. Siis. Vittu, että miten, että niin kuin, yritän etsiä sieltä, että pakko näitä on jotenkin ollut venyttää näitä kuvia, mutta ilmeisesti ei. Ei, se oli mä näin sen Romaniassa, kun sehän voitti vuosi sitten siellä sen pro-korttinsa. Ja mä näin sen, ja mä olen itse asiassa ehkä kahden ihmisen kohdalla ollut vähän niin kuin suu auki ja tuijottanut. Toinen oli Anne-Louise Freitas, joka on kanssa naisten kehorakennuksessa ollut. Ja nyt oli sitten tämä Natalia. Ja silleen, niin kuin, että morjestan, että hei. Se ei myös morjesta takaisin. Venäläiset ei morjesta ikinä. Mutta se oli mun mielestä jotenkin niin kuin pystäyttä. Herra kansa tulee sen. Joo, ne on. Ne tietää. Niin kuin. Joo, mutta se oli kyllä, niin kuin, se on oikeasti iso kokoinen ja se malli ja kaikki, niin se on kyllä niin kuin, siinä on makeen näköinen ilmestys. Siinä on ilmeisesti kyllä niin kuin, aika hyvät lahjat tullut, koska jotain kuvia hänestä niin kuin, nähnyt semmoisena just niin kuin, vähän just treenaamaan aloittaneena ja sitten niin sit se joku muutamia vuosia, kuinka paljon se vaan niin kuin, oli. Joo. Ihan jotenkin niin kuin. On. Ja se on kuitenkin kans niinku ihan älyttömän naisellinen, että se on aina korkokengät jalassa ja laittautuneena niinku tuolla, että se on niinku ehkä, en tiedä, mutta hieno oli. Niin säkin tavallaan niinku just jälleen jotenkin palaa tähän teemaan jotenkin niinku, mikä on mun mielestä niinku hirveän kiinnostava ja nimenomaan just niinku mun mielestä sussa on aina niinku kiinnostava se, että kun sä just niinku tuossa aikaisemmin puhuttiin, että sä niinku tykännyt olla esillä ja että sä oot hirveän semmoinen niinku naisellinen ja että myöskään niinku julkaiset itse asiassa myöskin hyvin semmoisia niinku seksikkäitä, hyvin semmoisia niinku, no ihan mun silmään ainakin seksuaalissävytteisiä, kumpia, miten sitä jokainen haluaa tulkita, mutta siis niinku, että sä et ole ikinä niinku pelännyt niinku esittää sitä semmoista niinku, just sitä semmoista omaa kehosi myöskin semmoisena niinku seksuaalisena objektina jopa, niin minkälaista niin kuin palautetta, reaktioa sä saat? No tietysti laidasta laitaa, että ainahan niin kuin jokainen ihminen tai miltä sitten näyttääkin, niin joku saattaa tykätä ja joku ei. Et sehän on ihan niin kuin normaalia tavallaan. Mutta että niin kuin, joo, mä tietyllä tapaa ehkä asetankin, mä voin olla niin kuin itsellenikin tietynlainen objekti, tai että koska mä oon tullut tähän lajiin ja mitä mä oon ihannoinut, niin on ne Muscle-Mäkin kannet vuodelta 90 varmaan sitten 2000, että silloinhan niin kuin
naiskilpailijoita on tuotu niin kuin tavallaan esille eri lailla vielä. Et mä en tiedä, se jossain vaiheessa tuli, että piti olla vähän enemmän sellainen elovenä ja laittaa vaatetta päälle, mutta mikä meidän juttu on? Me ei olla nopeita, me ei olla räjähtäviä, ei meillä ole voimaa periaatteessa, vaan siis se on se kroppa. Mm. Niin en mä tiedä, mä ainakin tykkään jo itse tavallaan, että mä motivoin itseäni, niin mä tykkään katsoa sellaisia kuvia, missä mä näen sitä tulosta. Mm, eikä silleen, että siellä on niin kuin verkkarit päällä ja niin kuin, se on kuitenkin niin kuin, kaikki mitä siinä kuvassa nähdään on niin kuin työllä tehty, niin edes, niin kuin, mun mielestä se niin kuin, miksei sitä niin kuin esiteltäisi. Kyllä. Se on ja vielä tuosta palautteesta, niin kuin sanoin, että laidasta laitaahan sitä on tullut vuosien saatossa, että on totta kai sitä, että toi on miehekästä ja ei käy naiselle, mutta sitten on tullut myöskin sitä, että vitsi miten upea mä oon, että mä oon kuitenkin niin kuin noin naisellinen ja viimeisimpänä ehkä sit, mikä on tullut gladiaattoreidenkin ansiosta, ehkä kun on näitä pieniä faneja, niin sitten on tullut äideiltä mulle palautetta, että mä oon ihan loistava niin kuin esikuva niiden tyttärille. Ei ihan mahtavaa. Niin se on mun mielestä ollut tosi niin kuin, että siinä on ehkä tullut tavallaan nyt semmoinen muutos, että tänä päivänä ehkä tietyllä tapaa, kun lihakset on enemmän muodissa naisillakin kuin silloin, kun mä vaikka aloittanut. Kyllä, just näin. Just niin, näin. Niin nyt se on enemmän niin kuin hyväksytympää ja tavallaan kun siitä tiedetään enemmän ja näin, niin nyt sitten niin kuin palaute on tämmöistä. Ja niin, just tavallaan se, että mitä niin kuin esimerkiksi on joidenkin niin kuin mieskehon rakentajien kanssa niin kuin tästä puhunut, vaikka tavallaan semmoinen hyvin yleinen, jos puhutaan tämmöisestä niin kuin viehättävyydestä ja niin kuin, mikä koetaan hyvän näköisenä, niin just tässä tämmöisessä iltapäivälehtien kommenttimaailmassahan yleinen, hyvin yleinen semmoinen, niin kuin, jossa semmoista ikään kuin tietynlaista niin kuin yleensäkin julkista puhetapaa niin kuin luet, niin suurin osa naisistahan ei tykkää lihaksikkaista miehistä. Suurin osa naisistahan on sitä mieltä, että bodarit on ällöttäviä, niin kuin, että aivan liian lihaksikas ja lässyllään. Mutta jostain kumman syystä kyllä jokaisella bodarilla vittu niitä naisia riittää aivan vitusti, jos ne vaan niin kuin, niitä niin kuin vaan ehtisi sieltä niin kuin treenaamiselta ja syömiseltä niiden niin kanssa niin kuin vehtailemaan. Niin mä veikkaan, että niin kuin naiselle se on myöskin aika sama, että vaikka usein niin kuin julkisessa keskustelussa kauhistellaan sitä lihaksikkuutta, niin kyllä sitten kuitenkin niitä ottajia niin kuin varmasti niin kuin riittää, että se on niin kuin tavallaan vähän semmoinen, on tietty semmoinen niin kuin julkinen puhetapa ja sitten on se niin kuin on. Yksityinen ajattelumaailma, mikä ihmisillä on, ja usein eroaa toisista aika paljon. Niin, kyllä. Tai just tavallaan, että niin kuin, en tiedä kuinka paljon mulla on, mutta siis luulisin, että mua esimerkiksi voi niin kuin tietyt ihmiset seurata ollenkaan vaikka Instagramissa, mutta kuitenkin käydä katsomassa kuvia, koska tavallaan just ehkä tulee niin kuin tästä, tai että mulla on tietty määrä YouTube-seuraajia, mutta sitten videoita katsotaan enemmän. En tiedä, mutta se voi olla just tavallaan tätä, että halutaan niin kuin jotain muuta tavallaan sanoa, kun sitten ehkä ollaan oikeasti mieltä. Miten tämä gladiaattorit-homma sitten napsahti sulle kohilleen? Siis mä muistan, kun tässä tuli tämmöinen niin kuin tiedote, että gladiaattorit palaa, ja mä mietin silloin heti, että tässä ohjelmassa on pakko olla kolme nimeä mä mietin heti, että siellä on pakko olla Suski, siellä on pakko olla Vertti ja siellä on pakko olla Minna. Ja kaikki kolme oli. Kaikki nämä kolme oli. Mä olin, että jos nämä kolme ihmistä ei ole tässä vitun ohjelmassa, niin minä soitan jonnekin. Ja siellä niin, niin veikkaat, sut varmaan ihan ensimmäisiä, ketä siellä pyydettiin. Mä en tiedä, onko ollut ensimmäisiä, mutta joo, mun oltiin yhteydessä ja hetken aikaa kyllä mietin. Ja oli ihmisiä, jotka sanoi, että ei missään tapauksessa, että mulla on kuitenkin vielä urheiluuraa edessä, että kun tavallaan tiesin, mitä siellä on tapahtunut silloin 90-luvulla, että siihen katkesi kans tyyli jalka ja niin kuin esitys, että et ei ehkä kannata, tai ei ole tavallaan niin kuin sen väärti, mutta sitten mä kuitenkin punnittiin ja ajattelin, että no mennään ja katsotaan. Ja kyllähän mulla sitten ei mennyt, kun montakohan jaksoa me heittiin kuvaan, kun mulla irtos sisäreiden pitkä jäi. Ai, se varmaan kirpasi pikkusen. Siis se on ollut pahin, mitä on. Ei akillesjänne ollut yhtään edes niin paha. Et mä olin jopa niinku semmoisessa tavallaan jossain shokissa, koska mä edelleen jatkoin sitä painimista ja sain työnnettyä sen toisen sieltä alas. Mutta sen jälkeenhän mä oon ollut aivan siis niinku. Niin no mä ihmettelinkin, että mitä, tiedätkö, että kun jossain kohtaa huomaa, että jotain tyyppiä ei enää yhtäkkiä näykään ihan hirveästi siinä. Niin kuin. Joo, ja sen jälkeen mulla on niin koko jalka semmoisessa paketissa. Tavallaan kun tiesi, että se on katki, niin se ei voi enää mennä pahemmin, niin sen jälkeen pystyy niin jatkaa. Joo, joo. Mutta
kuitenkin menit sitten vielä uudestaan. Mitäs toisella kaudella pahe pitää? No, toisella kaudella mä ehkä tavallaan olin jo valmistautunut. Sitten mulla oli jo fitness-treenaamistakin niin kuin takana. Mm. Tavallaan paljon enemmän semmoista liikkuvaa tekemistä. Koska tähän edelliseen kauteenhan mä valmistauduin silleen, että niin kuin vetämällä maksimit maasta. Ja niin, sä et ruvennut tekemään mitään niin kuin juoksuita ja pomppuja. Mä katsoinkin, kun mä näin jotain niin kuin Instassa jotain videoita, kun Mentula Juha tekee jotain pomppu-treenejä. Tai samoin sitten seuraavalle kaudelle, kun mä näin, kun toi Halmo rupesi treenailemaan jotain sitä. Sitten mä arvasin, että nyt se on myös gladiaattori. Ei, koska yhtäkkiä tuommoinen liharekka rupeaa tekemään niin jotain tuommoista, niin mä arvan, niin, että muuta. Nyt se on menossa sinne. Mutta ekan kauteen niin ei mitään tämmöistä. Ihan ei vaan. Sinne vaan niin kuin ilmeisesti sitten juostiin vähän niin kuin pää edellä. Joo, mutta toiseen kauteenhan oli ihan sitten erilainen lähteä tavallaan, kun tiesi mitä on niin kuin luvassa ja ehkä pystyi tavallaan olla vähän niin kuin ei niin tyhmänä heti juoksemassa siihen, että oli vähän sellainen, sit oli vähän erilainen fiilis myöskin tehdä, mutta ei sattunut mitään. Niin se oli tavallaan aika jännä, kun tässä tapahtui niin tämmöinen, niin että se vaihdettiin niin kanavaa, yhtäkkiä, niin kuin, että se ei jatkunutkaan enää nelosella. Niin, oliko se tavallaan joku tämmöinen vaihe, että teille ilmoitettiin, että no ei, nyt ei tule neloselle toista kautta, että moikka, vai oliko se niin kuin ikään kuin suoraan se vaihto, niin kuin, miten se niin kuin meni? Kristoffer, lopeta nyt haukkuminen oikeasti. Se taisi mennä silleen, että kyllä sieltä ehkä tuli, niin mä en nyt muista ihan tarkalleen, mutta saattoi olla, että oli niin kuin, että ilmoitus, että se jatkuu ehkä siellä. Mä en muista, oliko sitten jo toinen kanava yhteydessä, että se jatkuukin täällä. En muista tarkalleen, miten se niin kuin meni, mutta erilainenhan siinä just oli, kun tavallaan tuli se retromeininki takaisin. Niin mun mielestä oli tyylikkäämpi tämä toinen jotenkin. Mä ymmärrän, että siinä ekassa kaudessa haettiin semmoista vähän modernia juttua, mutta sitten se tavallaan ehkä joistain osin näytti vähän semmoiset niin kuin pikkusen liiankin moderni. Joo, niin justiin, joo. Mutta oli niin kuin silleen, että nyt oli enemmän semmoista niin kuin sporttista urheiluhenkeä, ja sitten se toinen kausi, tai se just missä sattuikin sitten enemmän kaikkea, niin oli enemmän semmoista niin kuin brutaalia taistelua ehkä. No, mutta se oli kyllä ihan brutaalia taistelua. Aina ihan hauskaa. Onko nyt sitten niin kuin lisää tulossa vielä? Mä en nyt tiedä yhtään, että mikä on jatkon kanssa, että mutta oli kiva olla mukana molemmilla kausilla, jos se on siinä, ja tietysti olisi kiva, jos tulisi lisääkin. Mutta. Niin, selkeästihan niinku huomaa tavallaan siitä, että mitä niinku nyt esimerkiksi tästä tuokasta kaudesta, kun kirjoitettiin juttuja ja tehtiin pressiä ja näin, niin kyllähän niinku suuri, enitähän niinku susta oltiin kiinnostuneet. Huomaa, että susta niinku haluttiin kirjoittaa hirveästi, ja Suomen lihaksikkain nainen on niinku sun tämmöinen niinku virallinen niinku nimitys, nyt on ollut viimeiset pari vuotta jo, niin se on varmaan ihan niinku nastafiilis. No joo, joo, tietyllä tavalla, niin kuin tietynlainenhan julkisuus, ainahan tulee niin kuin kaikkea ja kaikkeahan sitä niin kuin puhutaan, mutta niin kuin, joo, totta kai kun sä lähdet tuommoiseen gladiaattoriin, niin kyllähän sitten tietyllä tapaa sit tietää sitäkin, että susta ehkä jotain kirjoitetaankin. Niin, ja sitten kun sulla on tietysti tämä sun valmennusbisnes, josta meillä on vielä tässä oikein ehditty puhukaan, niin tavallaan onko tämä tuonut sulle lisää valmennettavia? On se aina sitten tietysti, niin kuin, kun nythän mä oon ollut vaan se fitness-kilpailija ehkä Minna, jonka tietää tavallaan tietty ryhmä, niin tuota kautta sitten tietää vähän enemmän ehkä. Että kyllähän se sillä tavalla niin kuin lisää sitä tunnettuutta niin, kuin niin sanotusti tavallisen ihmisen keskuudessa. Mutta niin kuin pääasiahan mulla on niin kuin noi kilpaurheilijat, niin. Tai voisi sanoa, että niin kuin, johon mun aika niin kuin menee, sit kun mä en ole niin kuin muissa töissä, niin se on se juttu, ja täytyy sanoa, että se on ehkä niin kuin se intohimo, ja nythän on mulla se verkkovalmennus myöskin, jota molempia niin kuin pyöritään tuon Janin kanssa, niin kivaa tekemistä. Niin, nimenomaan just tavallaan se, kun tavallaan tämä sun kilpatiimi kuitenkin on niin kuin jo tässä skenessä niin kuin aika tunnettu, niin sinne ehkä niin kuin hirveän vaikea nyt on aina paljon hirveästi enempää sitä volyymiä tavallaan enää lisätäkään. Mä oon ymmärtänyt, että teillä on kuitenkin vähän niin kuin semmoinen, että sinne nyt ei vaan tulla, vaan sinne vähän niin kuin, että te niin kuin valitsette sinne, että ketkä sinne on tarpeeksi niin kuin potentiaalisia pääsemään mukaan myöskin. Joo, tai mähän aloitin valmentamaan noin 2010, vähän niin kuin pakotettuna. Mun tuttu sanoi, että haluaa, että mä valmennan häntä, ja mä sanoin, että mä en osaa sellaista, vaikka mulla oli jo 10 vuotta, niin sanoin ihan suoraan, että mä en ole ikinä valmentanut niin kuin tämän lajiin, ja en koe, että olisin niin kuin pätevä. Ja sitten sovittiin kuitenkin, että mä valmennan häntä ekoihin kisoihin, ja meni miten meni, niin nyt mennään. Ja silloin hän voitti, ja siitä se mun valmentaminen niin kuin alkoi. Ja sitten hyvin nopeasti tuli, niin kuin, kun tuli fitnesskilpailija, tuli bikinikilpailija, ja kaikki oli semmoisia, jotka voitti sarjansa. Ja sitten tuli Pro Elite Team, ja siinä oli hyvin nopeasti semmoinen ryhmä, joka oli kaikki Suomen mestareita kansainvälisesti pärjääviä. Niiden kanssa mä touhusin tietyn aikaa älyttömästi. Ja sitten kun Jani tuli mukaan kuvioihin ja mietittiin silleen, että
että aina kun sinne tuli joku uusi Pro Elite-tiimiin, niin se oli tavallaan vähän ulkopuolinen, koska kaikki muut oli jo niin konkareita, niin sitten tuli Team Elite Academy, joka on vähän niin kuin porras, että sitten kun sä tietyllä tasolla pärjäät siellä, niin sinusta tulee Pro Elite-tiimiläinen. Prospekti. Se on prospekti. Joo, tai farmiliiga. Joo, se on niin kuin semmoinen. Mutta tuleeko tavallaan, niin kuin just niin kuin sanottu, että kun siellä on niin kuin huipulla, niin kuin nimenomaan Pro Elite, ne on kaikki niin kuin oikeasti huippuja, ja sitten on tavallaan vielä tämä niin kuin akademi, jossa kuitenkin niin kuin on jo selkeästi aika kovia, että sinnekään nyt ei ihan kuka tahansa, niin kuin, jos nyt sanotaan niin kuin pilipali harrastelija, että sinne ei vaan niin kuin, että pitää olla, niin joudutko niin kuin murskaamaan ihmisten unelmia? En mä koe, niin kuin, että mä murskaan niitä, vaan että, niin kuin, koska mun mielestä on niin kuin, tosi tärkeä ehkä tavallaan se, mitä kaikkea. Mä sanoisin, että mä oon sen takia hyvä valmentaja, koska mulla on ollut niin, kuin, niin paljon kaikkea, tai mä ehkä koen, että mulla on ainakin ollut tässä uran aikana. Mm. Ja myöskin se, mä koen, että se on tosi tärkeää, että niin kuin sanotaan se, missä mennään. Mm. Että ei sanota, että sä on ihan älyttömän hyvä, ja nyt meet ja voitat. Sitten sä oot viimeinen. Mm. Että niin kuin, tavallaan, että mä kerron, että mistä nyt mennään, sun rakenne ei riitä tähän lajiin, jos haluat olla kansainvälisesti vaikka finaalissa, niin esim. Body fitness, mutta niin, niin ja näin. Et en mä koe, että mä niin ehkä niitä unelmia, en mä tiedä sitten, on niin. Mielestäni mä en ole unelmien murskaaja. Niin, tai siis semmoinen, että niin ehkä itse kun jonkun verran seuraa tätä, miten tämmöistä valmentamista tehdään nykyään ja kuinka niin kuin ehkä jossain määrin rahakas bisnes se voi myöskin olla joillekin toimijoille, että et haalitaan esimerkiksi paljon kilpailijoita ja on vaan niin kuin, että sä voit ostaa kisavalmennuksen ilman minkäänlaista, että no katsotaan, että onko sinne kisoihin mitään järkeä mennä. Otetaan ne rahat pois vaan ja sanotaan, että joo, hyvä tulee ja sitten ei tuukkaan ja se ei ole niin kenellekään niin kuin loppujen lopuksi hyvä, mutta halutaan vaan ne rahat pois, niin jotenkin tuommoinen niin kuin rehellisyys mun mielestä paljon niin kuin puuttuu tästä touhusta. Että ei sanota niin kuin ihmiselle suoraan, että hei, anteeksi, että nyt ei vielä, että vuosi kaksi lisää, koska pelätään se, että jos sanot sille asiakkaalle, että se on vuosi kaksi lisää, niin se menee jollekin, joka lupaa sille sen, niin, että ensi keväänä. Siellä on semmoinen, joka sanoo, että hei, nyt mennään niin kisoihin. Ensi keväänä vaikka, tai mitä tahansa. Ja yleensä se ei ole kovin nättiä sen jälkeen sitten kuitenkaan. Näin se on, että niinku, jos mä olin tässä nyt niinku jollain tavalla unelmien murskaaja, niin mä oon kyllä ehkä myös unelmien niinku tekijä ja tavallaan sitten, niinku, että mä teen niistä totta, ainakin niiden kohdalla, jotka oikeasti valmiita sitten tekemään töitä, jolla tietysti on semmoinen potentiaali. Että esimerkiksi nyt tälle Sennille, joka nyt voitti vaikka noi Body Fitness Openin ja juniorit ja overallin ja lähtee nyt MM ja on Euroopan mestari Body Fitnessessä, niin hänelle mä sanoin silloin, kun hän tuli, että hei, me tehdään susta maailmanmestari. Niin katsotaan nyt, että onko se tänä vuonna vai sitten. Mä oon sanonut myöskin sen, että se ei välttämättä ole tänä vuonna, mutta jos hän jatkaa ja tekee töitä niin kuin tosissaan, niin joku vuosi se tapahtuu. Näin Euroopan mestari nyt kuitenkin joitain sen ihan niin. huono, että se oli takaa nyt sitten sekin, että niin. Niin se niin kuin kauas mene tuosta. Teillä tota noin niin pääasiassa on tota voin ymmärtää, että suurin osa sun valmentajista on nimenomaan niin kuin bikini body fitness ja fitness ja myöskin mens fysiik. Tällä hetkellä mulla ei ole yhtään mens fysiikkiä. Okay. Mullahan oli tuossa aiemmin, mulla oli kolme, jotka kaikki sitten oli Suomen mestareita ja pärjäsi ihan hyvin noi EM:t ja MM:tkin, mutta tota niiden jälkeen tämän kolmikon jälkeen mä en ole ottanut uusia. Ja se on ollut ihan tämmöinen niin kuin harkittu päätöskin. Mutta tulijoita varmaan olisi. Siis yhdessä vaiheessa oli jo. Tällä hetkellä niin kun ei tietysti, kun mulla ei ollutkaan niitä nyt, niin ei tule niin enää. Et siinä yhdessä vaiheessa tuli aika paljonkin vielä yhteydenottoja, mutta nyt tällä hetkellä tulee vain niin naispuolisilta kisaajilta. Miksi et sä enää kundeja? Ehkä mä näen siinä, että se on niin tavallaan nyt niin toi tiimin, se tavallaan se on helpompi. Nyt mulla on itse asiassa tosi paljon nuoria. Mulla on semmoinen niin oikeastaan 18-vuotiaiden jengi, ja se on musta tosi, tosi kivaa, että et ne on just tässä vaiheessa, että kaikki ovet on auki ja nyt mennään ja voitetaan. Se on mun mielestä jotenkin niinku se positiivinen energia ja se, millä niinku kovuudella ne jo treenaa ja pystyy saamaan itsestään irti, niin se on tosi hienoa katsoa. Niin tällä hetkellä ei miehiä, en sitä voi koskaan sanoa, että tulevaisuudessa niitä olisi, mutta nyt on niinku näin. Nyt kun näin tavallaan nämä liittokuviot on vähän muuttunut tässä viimeisen parin vuoden aikana ja nyt kun näitä tavallaan kilpailumahdollisuuksia niin kuin aukenee jossain määrin niin kuin enemmän, niin miten sä niin kuin näet sen sitten esimerkiksi sun tiimin niin kuin kilpailijoilla, että
kilpaileeko he kaikki niin kuin esimerkiksi näissä niin kuin Euroopan tässä amatööri IFBB:n kisoissa, vai onko sulla sitten kilpailijoita, jotka on esimerkiksi vaikka käynyt jossain näissä niin kuin NPC Pro Qualifiereissa, tai vaikka sitten näissä PCA-kisoissa, tai missä tahansa, mitä näitä nyt on, vabbaa, nabbaa, kaiken maailman juttuja, niin oikein, tällä hetkellä oikeastaan niin kuin ainoa, mikä, että ainoa, että jos sä kilpailet niin kuin siellä IFBB:n amatöörikisoissa, niin silloin sä et voi kilpailla missä muualla, mutta kaikki nämä muut liitothan sallii semmoisen niin kuin täysin niin kuin keskenään sekoittelemisen, että niitä mahdollisuuksia tavallaan on paljon, niin mikä teillä on ollut politiikka, vai onko se mitään linjaa, onko se niin kuin kilpailija omasta alustakin? No se on tietysti, siitähän se lähtee, ja myöskin sitten totta kai mä niin kuin ohjaan nyt, kun mä on, tiedän molemmista liitoista niin kuin paljon mihin kannattaa ehkä mennä. Totta kai mä itse olen sitä mieltä, että IFBB Pro-liiga on se ainut ja oikea pro-liiga. Et silloin kun sä haluat kilpailla niitä kovimpia vastaan ja olla isoimmissa kisoissa mukana, niin se on se paikka. Että tavallaan toi Elite on ollut vasta, onko nyt toinen vuosi, niin tavallaan se hakee vielä niin paljon niin kuin paikkaansa, niitä kisoja on aika vähän, siellä ei ole olympiaa. Et okei, niille on jäänyt toi Arnold Europe, mutta kaikki muut Arnoldithan on sitten taas IFBB Pro-liigan, ja niillä on tulossa tosi isoja juttuja siellä puolella. Et mä näen sen, että nyt on niin kuin eri liittoja, niin se on tosi hyvä juttu, koska kuitenkin niin kuin se tuo lisää näkyvyyttä, lisää kilpailijoita, kaikille on oma paikka. Et mä näkisin vielä tästä niin kuin NPC tai ja vielä tästä, että mä joo valmennan molempiin. Ja sitten, mitä mä ehkä käyn tämän keskustelun niin kuin sen urheilijan kanssa, totta kai mä näen sitten myöskin, miten hän niin kuin kehittyy. Hän voi mennä ensiksi vaikka IFBB:n kisoihin, ja sitten jos näyttää, että hänen fysiikkansa alkaa olla enemmän toiseen soveltuva, tai että hän on semmoinen, että hänet voi lähettää tuonne USA:han yksinään menee, ja hän pärjää siellä, hän osaa kieltä, hän ei niin kuin pelkää tutustua ihmisiin, niin silloin kyllä. Mutta jos hän on esimerkiksi semmoinen, että hän ei puhu sanaakaan englantia, ja tavallaan tarvii siihen semmoisen tukiverkosto, niin silloinhan toi on ihan älyttömän hyvä, että sä voitat Suomen mestaruuden, sen jälkeen sä lähdet joukkueen kanssa, jossa sua pidetään kädestä kiinni ja viedään sinne ja nyt mene lavalle. Niin, et tavallaan niin kun, tää ei niin kun sulje keneltäkään pois sitä mahdollisuutta kilpailla kansainvälisissä kisoissa, mutta hirveän niin kun erityyppiset nämä on, koska tosiaan tuonne NPC-kisoihin niin kun sinnehän sä niin kun lähet periaatteessa yksinässä, hoidat kaikki itse, ja se on niin kun, mut tavallaan se on mun mielestä myös sitten niin kun semmoista ehkä pro-urheilua. Vähän sitä elämän kokemusta myöskin. Niin. Hauska lähteä röpöttelemään saman tien Amerikkaan sitten. Niin. Miksei Espanjakin tosiaan siinä. Ja siis se, mitä mä itse asiassa vähän nyt kuulen tämmöistä kritiikkiä, mitä mä en ollut itse asiassa aikaisemmin tullut tajunneeksikaan, niin kun just kun puhutaan esimerkiksi nyt näistä niin kuin EM- ja MM-kisoista, vaikkapa joku bikinin ja tämmöisen saralla, niin siellä on paljon urheilijoita esimerkiksi jostain Venäjältä ja tuolta, jotka niin kuin käy voittamassa niitä amatöörikisoja, mutta ei ota sitä Elite Pro-korttia, koska nimenomaan nämä paikalliset lajiliitot, vaikkapa Venäjällä, niin nimenomaan palkitsee heitä rahallisesti näistä amatöörivoitoista, jolloin he jättää sen niin kuin Elite Pro-kortin ottamatta, ja mieluummin vaan niin kuin takoo niin kuin voittoja näistä amatöörikisoista, jolloin siellä tavallaan niin kuin ikinä ketkään uudet niin kuin pääsi nousemaan siihen, niin kertoohan toi niin kuin jotain sitä Elite Prosta, että se ei ole niin kuin mikään niin kuin tavoittelemisen arvoinen niin kuin status kenellekään, kun ennen niin kuin 10 vuotta sitten, 15 vuotta sitten, se, että se oli IFBB Pro, se oli jotain semmoista, että niin kuin ihmiset on sellainen vittu murhannut sen, että sä oot siellä. Jos niitä jenkeskin jaettiin joku niitä pro-kortteja aika silloin ennen kuin systeemit muuttui tietysti siellä, että kun jossain vaiheessa amerikkalaiset pro-kortteja, kun niitä jaettiin ihan älyttömällä tahdilla, että joka sarjan kahdelle parhaalle, ja kun sitä ennen se oli, että overall niin kun sai kortin, niin sekin ehkä vähän lähti siellä niin kuin laukalle, mutta että et jollain tavalla niin kuin siinä Elite Prossa ja ehkä niin kuin sekin mietitään vaikka kehonrakennuksen suhteen niin kuin tämä Elite Prota, niin on se vähän niin kuin haastavaa, että niin kuin mistä sinne nykyään enää saadaan niitä kehonrakentajia. Jos ajatellaan, että niin kuin esimerkiksi nyt SM:ssä tai niin kuin Fitness Expossa, siis niin kuin SM tietysti oli erikseen, mutta siis niin kuin tuolla SF-kisoissa, ei se ollut kehonrakennusta. Mä en ole ihan... Ehkä siellä, siis klassikki oli, mutta mun ymmärtääkseni ei ollut niin kuin niin sanottua kehonrakennusta, niin mistä niitä uusia sihvosia sinne nostetaan? Niin. Kun tavallaan lahjakortitkin on jo jaettu, niin jos politiikka on se, mikä siellä nykyään on, niin mikä se idea on? Että kun sä voitat klassikin jonkun maailmanmestaruuden, niin sit sä niinku vasta pistät kaasun pohjaan ja oot 5-10 vuoden päästä niinku semmoisessa massoissa, että sä voit kilpailla niinku oikeana kehonrakentajana. Ei millään pahalla, niinku teidän klassikijätkiä kohtaan, mutta onhan se ero, kuitenkin on ero. Niin se on musta niinku absurdi.
On, et en tiedä sitten tavallaan, että onko se niin, niin että ajatteleeko ne sitten tavallaan, että siitä tulee enemmänkin semmoinen bikiniliitto sitten ehkä, koska tota, niitä kilpailuita sitten kuitenkin kyllä riittää. Niitä riittää, ja siinä mielessä tämmöisten sihvosten ja tämmöisten on hyvä vetääkin ne massit pois, että vielä kun se homma pyörii ja niin. Rahat vielä tulee. Niin, et, ja siellä on kilpailijoita vielä hetken niin. Aikaa, että tosiaan niin kuin sanoit, en tiedä mistä ne sitten tulee ne jatkossa ne kilpailijat sinne vai niin kuin, mitä sinne tulee tapahtuu. Mutta selkeästihän toi on vähän semmoinen, että toi elite on niin kuin Venäjän liitto ja sitten taas toi toinen on niin kuin USA, näin mä sen näen. Niin, okei, toi on muutenkaan mielenkiintoinen ajatus. Jaa, totta. Ja sitten tavallaan niin kuin eurooppalaiset kilpailijat vähän niin kuin kiikun kaakun siinä välillä, että koko ajan enemmän rupeaa nyt myöskin niin kuin näkee sitten niin kuin kyllä niin kuin huomaa itsekin nyt, kun tuossa liiton hommissa on mukana, niin se kiinnostus kyllä niin kuin myöskin tuolta niin kuin naisten lajien puolelta on helvetin kova, että koska esimerkiksi vaikka niin kuin Suomen kehorakennusliitto, että koska me otetaan vaikka body fitness mukaan. Tavallaan, että jengi haluaisi kisata meidän kisoissa sitten Suomen mestaruudesta, vaikka meillä ei ole niin kuin niitä niin sanottuja EM- tai MM-paikkoja niin kuin sillä tavalla tarjolla. Me ollaan vaan me. Niin. Me ei olla mikään niin kuin osa mitään isoa kansainvälistä juttua, mutta että silti jengi haluaisi tulla niin kuin sinne meidän skaboihin ja sen haluaa sen Suomen mestaruudet. Se on jännä, miten sitä, niin kuin, että kun se kehonrakennus lähti pois sieltä niin kuin SFUn suojista, niin silloin jotenkin tuntuu, että se, monille se tuntuu, että se Suomen mestaruuskin lähti pois sieltä. Niin kuin yleensäkin, ja onhan se nähtävissä, kyllä se on silti suosittu laji. Niin. Niin kuin sanoit aikaisemmin, lihakset. Niin, niin kyllähän se niin kuin tavallaan sitten, ja se tietty porukka, joka on käynyt siellä, käy vuodesta toiseen ja on valmiita maksaankin siitä lipusta, ja joka ostaa niitä lisäravinteita, joka tavallaan niin kuin käyttää niitä tavallaan myöskin niitä, ketä näytteille asettajia siellä on, niin mitä lisäravinteita vaikka pikin käyttää? No nykyään kuulemma kaikkea trampolinista lähtien, mutta siihen. Mutta eihän se niinku tavallaan, eihän tuo näe enää semmoisia, no okei, niitähän saa muutenkin tilattua netistä kotiin niin, tänä joo, päivänä, mutta sitten semmoiset niinku messutarjoukset, joku 5 kilon proteiinisäkki, niin niitähän kannettiin ennen aikaan tuo niinku messuilta vaikka ja kuinka, mutta tavallaan siihen ei ole enää sitä porukkaa. Ei ole. Niin, että siellä on nyt ne niinku bikinikisa eteen niiden vanhemmat. Se vähän niin kuin on nyt aika semmoinen raaka. Niin, ja sitten taas toisella nyt tuolla niin kuin... Meillä taas oli tupa täynnä niin kuin faneja. Niin, siis sitä kehonrakennusporukkaa. Niin. Miten sä niin kuin näet, sä just kun sä puhuit tuossa tavallaan noista eri liitoissa kilpailuista, että kuinka niin kuin, tietysti niin kuin näistä henkisistä ominaisuuksista, että kenen voi lähettää niin kuin Amerikkaan itsekseen ja kuka pitää viedä vähän niin kuin semmoisessa, tiedätkö, koulubussilla sitten vaikka sinne Epsaniaan, niin näetkö sä sitten tuommoisen niin kuitenkin jo pitkän linjan ammattilaisena ja hyvän silmän omaavana ihmisenä, niin sen, että onko niin kuin, siinä niin kuin esimerkiksi vaikka bikini on sillä tavalla niin kuin jännä laji, onko siinä niin kuin tuomaroinnissa eroa, jos mietitään niin kuin nyt tätä amatöörejä, IFBB, Eurooppa-amatöörit vastaan sitten nämä NPC-qualifierin amatöörit ja ketkä siellä pärjää, niin onko siinä eroa? On, tai mun mielestä bikini on nyt sinänsä kiva, että siinä on, niin kuin, ne on hirveän erilaiset lajit noissa eri liitoissa. Et, IFBB-bikini, niin siihen seistään suoraan eteenpäin melkeinpä X-asennossa, jolloin se sun rakenteen, että sulla on kapea uuma, niin sehän on tosi tosi tärkeä, että sä oot X-mallinen. Rakenne menee tavallaan tärkeämmäksi kuin sit se lihaksikkuus ja kireys. Kun sitten taas NPC-puolella, niin sehän ei seistä siinä, vaan sä saat kääntää sen asennon etuasennossa. Niin se, sit siinä tuleekin vähän, että ne on lihaksikkaampia, kireempiä sillä puolella. Niin tässä niinku musta on tosi kiva, että ne on niinku niin erilaiset niinku lajinsa. Ja onhan sitten vielä niinku amatööripuolella kyllä niinku IFBB, body fitness, mutta sitten kun katsoo NPC, body fitnessä, niin ne on paljon kovempia. Tämä figure, kun nimellä se sillä menee. Niin, musta, niin, joo, figure, niin, joo, niin. Mutta se sama asia käytössä, joo, niin onhan ne niinku selkeästi, siinä sen euron näkee, että ne on tosi massiivisia. On. Niinku, mutta just niinku, kun bikini on ollut mulla aina semmoinen, että mä en vaan niinku ymmärrä sitä. Mä aina jos on SM:ssäkin, mä oon joskus katsonut, mä katsoin, että ketkä on mun mielestä makeampia, niin sitten kuka finaalisesti. Mutta sehän on niinku siinä tavallaan... Varmaan kaikki lihaksikkaampia. Mutta siinä sehän ei ole niin semmoinen tavallaan, että siinä voi kuka vaan voittaa. Että se on niin semmoista näkemyksistä kuitenkin, jos varsinkin jos kaikki on ihan niinku ok kunnossa ja näin. Kun sitten taas niinku kehonrakennus on silleen helppo, että siinä on niinku, jos sulla on massaa ja sä oot kireä ja vielä hyvä rakenteinen, niin oot, sähän niinku ihan huippu. Mutta sitten taas tuossa, kun ei ole tavallaan, kun ei sun tarvitse olla lihaksikas, eihän sun tarvitse kireä, niin mikä siinä sitten loppupelissä? Niin,
hyvä malli. Niin, ratkaisee. Käytännössä. Mm, niin, käytännössä. Ja sitten itse asiassa varmaan myöskin jossain määrin esiintyminen ja semmoinen tietynlainen kuin hobby. Totta kai mä oon sitä mieltä, että kaikessa mitä sä teet, niin silloin on tärkeää, miten sä sen teet ja miten sä meet, mikä sun niin kuin habitus on ja mitä sä, niin kuin, minkälaista energiaa sä välität sieltä lavalta. Niin kuin, se on ihan kaikesta. On totta kai, joo. Ja, niin kuin jos ajatellaan vaikka niin kuin kehonrakennus, jos mietitään vaikka SM, mieti jotain niin kuin Matias Niemen niin kuin esimerkkinä, käytetään aina häntä, kuinka hyvin niin kuin hän sillä presenssillään niin kuin saattaa ottaa sieltä jopa paikan sijaan kaksi parhaimmillaan, jos nyt liioitellaan. On, mutta siis kun miettii tavallaan sit mistä vaikka podauksessa, millä siellä kilpaillaan, että jos olisit vaikka kuinka kova muuten, mutta jos sä et osaa poseerata, että se on niinku tosi tosi tärkeä. Sitä pitäisi alkaa niinku kaikista näistä lajeista alkaa harjoittelemaan ihan alusta lähtien, koska sillä tehdään, se on se kilpailusuorite. Että sä joko tuot paremmin esille fysiikkaa tai sit huononnat sitä. Et se on tosi tärkeä. Mutta vielä tästä esimerkiksi niinku body fitness figure-erosta, niin sitten kun mennään sinne NPC-puolelle ja sieltä vaikka voitetaan se pro-kortti sieltä qualifierista, niin ne on kuitenkin aika lähelle jo tavallaan sit sitä luukkia yleisesti ottaen, mitä sitten siellä IFBB Pro-puolella vaaditaan mun mielestä. Okei, vaaditaan vielä lihasta lisää ja näin, mutta että niin kun aika lähellä jo. Kun sitten taas kun puhutaan tästä eliteen siirtymisestä, niin sit, koska siellä on kuitenkin tavallaan vielä aika paljon niitä, jotka on ollut myöskin IFBB Pro-liigassa, niin se on aika lihaksikas se body fitness. Niin kuin ammattilaispuolella. Niin, elite pro, niin joo. Joo, eli nyt sitten tullaan taas vähän siihen, että se tavallaan se loikka siitä IFBB-puolelta sitten siihen Elite Body Fitness Proks, niin on kanssa aika iso. Ja sitten monet ehkä miettii sitä, että kannattaako siirtyä siinä ollenkaan. Ehkä niin kuin muutenkin tuntuu keskimäärin niin kuin body fitnessessä, niin koira haukkuko. Mä oonko sä editoida nyt poiskaan, niin se on niin. Haukkuko, älä viitti nyt. Niin posti varmaan tulee. Jos mietitään niin kuin suomalaista body fitness, noin niin kuin ajattelee niin kuin tässä niin kuin vuosien saatossa, niin mennään sen verran kauan, kun mä otan lajia seuraan, niin Suomessa on kyllä ollut aina semmoisia aika niin kuin hyvämallisia ja hyvä kuntoisia, hyvä kireyksisiä kilpailijoita, mutta että jossain mietitään jotain PM-kisoja, EM-kisoja, niin kyllähän niin kuin Suomessa body fitness-kilpailut on ollut vähän pieniä niin kuin sit siihen tasoon verrattuna, kun lähdetään tuonne ulkomaille. Niin suomalaiset on ollut silleen niin kuin massaltaan selkeästi pienempiä, jos vertaa vaikka johonkin ruotsalaisiin, norjalaisiin, jotka on selkeästi semmoisia niin kuin niin tavallaan siinä kyllä niin kuin on sitten se, jos mietitään vaikka jotain pro-figureja, niin kyllä se hyppy on aikamoinen. On. Ja tällä hetkellä niin kuin se IFBB Pro-liigan figurehan on, niin kuin, sehän on kans, niin kuin, mä sanoin, että women's physique on aika kovaa, niin on se figurekin, että se alkaa olemaan tosi lähellä myös sit jo sitä women's physiquea. Se on jännä, että se niin nyt taas takaisin rupeaa viirtämään niin kuin sinne suuntaan, ikään kuin, kun jossain vaiheessa ehkä niin kuin oli semmoinen ajatus maailmassa, että haluttiin vähän niin kuin pehmentää ja just tuotiin nämä bikinit ja shortsit ja tämmöistä niin kuin, ja naisten kehorakennus lopetettiin. Nyt se on tavallaan taas ollaan kääntämässä ruuvia sinne niin kuin toiseen laitaa, mikä on tietysti niin kuin tavallaan totta kai ihan hyvä, niin kuin, mutta että se on jännä ilmiö. Ja siihenhän se aina sitten menee, kun tavallaan on niin kuin podausalan ihmiset tekemässä ja tuomaroimassa, koska kyllähän se niin kuin omaakin silmää, niin kuin, kun on ollut jo näin pitkään, mutta totta kai niin kuin silloin kun on tullut, niin vähän erilainen ihanne kuva kuin mitä se on tänä päivänä. Et koko ajan se tietysti tietyllä tapaa katsoo, että vitsi miten kireä, vau, ja tavallaan, että menee itsekin siihen niin kuin sokaistuu, jolloin totta kai se, niin kuin, että jos se on tosi hyvä mallinen, lihaksikas, kireä, niin sitten sillä kireydellä voittaa se, joka on vähän löysempi. Ja sitten se vaan niin kuin ajautuu, kunnes sitten taas ehkä huomata, että nyt pitää keventää ja ottaa vähän löysempi kisa ja voittaa niitä kisoja. Niin sä itsekin, kun oot kuitenkin tuomaroinut paljon, niin varmaan tuosta niin kuin tulee aika paljon. Esimerkiksi nyt näitä niin kuin kehorakennuksen SM-kisoja, niin aikamoista niin kuin jälkipuintia on ollut niin kuin tuomaroinnista. Totta kai kun pistekortit pistettiin reilusti julkia siitä, että kuka on laittanut ketäkin ykköseksi ja ketä vitoseksi ja näin päin pois, niin ne herättää aina aika paljon vääntöä. Mutta niinhän se on, ja tavallaan sehän on tavallaan niin kuin hyväkin, että se herättää, koska jos se herättäisi mitään niin tunteita, niin sehän niin kuin kiinnostaisi. Kyllä. Tietyllä tapaa mä oon vähän sitä mieltä, että kun on puhetta, niin oli se hyvä tai huono, niin se on hyvä homma. Just näin. Ja sitten kun tuossa kuitenkin on vähän niin kuin tuomarinen joutuu katsoa, että kumman, niin kuin, että arvostaako enemmän
jossain laissa jotain rakennetta vai kireyttä vai, no podauksessahan aina niin kuin tavallaan pitäähän niin kuin lihaksia olla, mutta sitten vaikuttaako joku, että joku lihas on katkennut tai sitä tai tätä, niin kuin, ja sitten jokainen tekee tuomaristossa sen oman päätöksensä, että mikä on niin kuin tavallaan, koska senhän pitäisi voittaa, missä on vähiten niin sanotusti mitään vikoja. Niin, se on hyvin sanottu. Sä yritit sanoa vähiten viallinen. Vähiten viallinen voittaja. Mitä mieltä olit noin niin kuin nyt SM:n niin kuin yleisestä tasosta noin niin kuin yleisesti katsottuna? Joo, siis tässä oli mun mielestä tosi hyvä. Ja siis oli niin kuin tosi makeeta, että oli niin paljon hyviä kilpailijoita. Että siellä oli oikeasti, niin kuin vaikka se oliko se just 90 sarja, joo, mikä oli ihan... Oli ihan niin, joo, niin, joo. Niin, että siellä oli tosi paljon, niin kuin, että taso oli hyvä, tosi hyviä kisaajia ja mun mielestä kisana ihan loistava ja yleisö oli mukana. Ei mua oikein muuta sanottavaa, että taso oli niin kuin hyvät kisat. Ja just tavallaan niin kuin se, mikä tässä on yhtenä semmoisena jälkipyykkinä, on käyty sitä tavallaan niin kuin esimerkiksi, että pitäisikö niin kuin vaikka tuoda meidän niin kuin tämä classic physique niin kuin myöskin tähän niin kuin amatööri SM-kisaan niin kuin mukaan ja näin, niin miten sä esimerkiksi näet niin kuin tämän nyt, kun on tuotu tämä classic physique, ja jos ajatellaan niin kuin vaikka ammattilaistasolla, että on classic physique, sitten on 212 avoin sarja, niin näet sä sen niin kuin tarpeellisena tämän classic physiquen niin kuin amatööri? No ehkä tavallaan sinänsä, että se niin kuin on nähty vaikka, että bikini toi hirveästi lisää kilpailijoita, että classic physique saattaisi olla taas niin kuin lisää totta kai kisaajia, jotka niin kuin ajattelee, että musta olisi ehkä tohon. Niin sinänsä mä näen sen joo. Niin kuin, että voisi ollakin ihan hyvä juttu. Jos mun ihan omaa näkemystä niin kuin kysytään, että mä en ajattele niin kuin lajin eteenpäin menemistä tai mitään muuta, niin sitten mä kyllä sanoisin, että kyllä sinne niin kuin, että vähän turhankin paljon alkaa olemaan kaikkia variaatioita, että nythän on jo jossain se, että naisilla on iltapuvut päällä ja puhuttiin jossain vaiheessa, että miehille tulee tämmöinen sarja, että niillä on niin kuin puvut päällä. Tee. Jep. Mä oon nähnyt jonkun kuvankin siitä. Siis jonkun semmoisen pikkutakkisarjan mä oon nähnyt. Joo, niin mäkin oon nähnyt. Että et tavallaan niin kuin tuodaan nyt koko aika niin kuin lisää, että kuinka paljon niitä sitten tarvii. Niin, niin. Tavallaan se just, niin kuin, itse asiassa tuossa vähän niin kuin, sit, kun tästä oli tämä puhe, että mä vähän rupesin selvittelemään tai googlailin, että mitkä esimerkiksi on niin kuin, vaikka niin kuin NPC niin kuin amatööreinä ne painorajat niin kuin tuossa classic fysiikissä ja sitten verrattuna ammattilaisiin, niin se oli niin kuin, oliko se niissä pienemmissä sarjoissa on joku 10 paunaa on se ero, niin kuin mitä saa painaa, joku niin kuin ne lyhimmät, pari lyhintä sarjaa, niin kuin niin varsinkin niin kuin sitten amatööreinä, niin kuitenkin se on aika pieni, aika kevyt se painoraja, niin kuin, tai aika alhainen, niin siinä voisi esimerkiksi just vaikka, olikohan Kotipohjan Pekan kanssa, kun me tästä juteltiin, että hän, sekin joutuisi niin kuin vedättää itseänsä niin kuin aika paljon niin kuin sen klassik fysiikkiin, niin kuin, että se niin kuin mahtuisi siihen, ja se on kuitenkin niin kuin olla 80-kisa ja hirveän mallikas, niin silti hänkin joutuisi vähän niin kuin puristamaan niin, itseänsä pienemmäksi, ja silloin mä niin kuin, jos niin kuin mietitään vaikka nyt joku tämä Chris Bumstead, joka nyt voitti tämän classic, niin hänhän on ammattilaiskorttinsa saanut ihan kehonrakentajan. Ja samoin tämä Brian Ansley on voittanut ammattilaiskorttinsa kehonrakennukset. Niin kyllä mä näen, että siihen kehonrakennuksen alle, ja varsinkin Suomen kokoisessa maassa, niin mahtuu niin kuin ne kaikki fysiikat. Nyt esimerkiksi hirveästi tehtiin vertailua, niin kuin, että vaikka kuin Jerry Ossi, niin kuin ammattilaisen niin kuin fysiikka, toi tietysti nyt jo lopettaneen ja 50-kymppisen ammattilaisen, mutta kuitenkin niin kuin ammattilaismassat, tai, ja sitten joku Johannes Loima, joka niin kuin edustaa ehkä selkeästi niin kuin semmoista aika klassista, niin kuin enemmän sitä semmoista classic physique-tyyliä, ja tavallaan mun mielestä edelleenkin Suomen kokoisessa maassa nämä kaksi fysiikkaa voi kilpailla samassa sarjassa, ja niitä voidaan vertailuttaa, ja sehän on tavallaan se kehonrakennuksen hienous, että jos niitä ruvetaan liikaa pilkkomaan niin kuin helvetin moniin lajiin, niin siinä käy kaksi seikkaa, on se, että missään sarjassa ei ole hirveästi ketään, ja sitten toisaalta puolet jätkistä on, niin kuin kilpailee kahdessa eri lajissa niin kuin siellä, että sitten siellä vaan ne samat jätkät ramppaa niin kuin monta kertaa sen päivän aikana, mikä ei niin kuin, mun mielestä ei niin kuin palvele mitään. Ei, ei. Joo, toi on kyllä niin kuin hyvä pointti just tohon, että on ihan samaa mieltä, että täällä ei, koska sitähän nytkin kun lähetettiin kilpailijoita tonne kisoihin, niin sitähän siellä voisi tavallaan, jos sen kokisi, niin voisi mennä vaikka siihen klassikfysiikkiin, jos näkisi sen enemmän omana juttunaan. Kyllä, mutta kyllä. Kyllähän se on ihan fakta, että sielläkin pitää olla lihaksikas. Ja sitten tietysti kun mennään niin kuin tuonne oikeasti pro-tasolle, niin kun mietitään sitä, mitä vaikka avoimen kehorakennuksen ammattilaisuus, minkälaista massaa se vaatii. Ja kun me pannaan vaikka joku Rolly Winkler ja Chris Bumstead vierekkäin, silloin me nähdään, että okei, ehkä tässä on ihan tarvetta kahdelle eri sarjalle. Kyllä, niin kuin, joo, on niin kuin ihan erinäköisiä. Ne on niin kuin aivan erinäköisiä, ja se lihaksen määrä sitten rupeaa olemaan niin kuin aivan
älytön niin kuin näillä oikeasti niin kuin isoilla jätkillä, niin siinä mä näen sen niin kuin sitten. Että sitten kun me mennään sinne tasolle, niin sitten sitä voidaan ruveta katsoa, että no kuka on 212, kuka on avoimen, kuka on classic physique. Kyllä. Mutta tuota, sinä kukaan sit siitä ei mene shortsiin. Niin, niin. Koska sitten olympiassa oli vielä tehty silleen, että tuli miesten kehonrakennuksen joku kierros, ja sitten niiden perään tuli heti shortsi. Niin siis sehän oli semmoinen, niin kuin, siis oli, mä tiedän, niin kuin, haluttiinko ne just tavallaan tehdä se, että miten erilaiset ne lajit on. Mutta vähän niin kuin sanoin, että mitäs nämä on? Niin kuin, mitäs nämä tekee tuolla lavalla? Niin. Että vähän sellainen fiilis tuli, mutta että niin kuin, siellä sitten jo ihan selkeästi sit ne on niin erinäköisiä. Kun täällä, niin kuin just sanoit, ehkä niin kuin sitten just klassik fysiikki ja podaus on aika lähellä, että ne ei nyt periaatteessa mitenkään eroa. Niin enemmän mulla on sehän shortissa vaan ihmetyttää se, niin kuin se, että mistä se poseeraustyyli on niin kuin tavallaan, kuka sen on niin kuin kehittänyt? Et mä ymmärrän niin kuin vielä sen semmoisen jonkunlaisen niin kuin sipsuttelun, mikä niin kuin bikiniin liittyy tavallaan semmoisen jonkunlaisena niin kuin feminiinisenä kehon ilmaisuna, niin kuin, mutta että se, niin kuin se, kun se on vähän samanlaista se miesten se niin kuin shortsissa se poseeraaminen, se on niin kuin, se ei niin kuin mun mielestä vaan näytä niin kuin luontevalta niin kuin kenelläkään. Ei, ja nyt katsoin tuolla olympiassa sitä, niin siihen sitten jokut halusi näyttää tuplahauikset, mikä sitten toisaalta taas sekin oli tosi hassua, että siinä on just ollut niinku oikeat podarit näyttämässä ne tuplat, niin sitten siihen tulee shortsi, joka haluaa näyttää ne tuplat. Eli hän haluaisi kuitenkin olla podari, mutta on täällä nyt shortsit jalassa näyttämässä tuplahauiksia. Niin, ja onhan näitäkin ollut, joku on eräskin henkilö, veti shortsin ylös ja näytti reittäjä, siis tämmöistä, niin kuin, että mikä niinku periaatteessa sehän eihän se niinku kuulu sen, eikö siinä nimenomaan säännössä ole, että ei saa niinku spennata. Niin, periaatteessa niin. Että sinne tullaan ja pitäisi olla niinku rentona, just tavallaan, että se olisi niinku luonnollisen näköistä. Että se ei ole niinku liikaa sellaista niinku poseraamista, mutta nyt ainakin tuolla se oli, niinku, ne spennasi todella paljon ja siellä oli mitä erikoisempia tanssiliikkeistä näihin tuplahauiksiin. Että se oli niinku ihan kaiken näköistä nähtävillä. Että se ehkä jollain tasolla niinku hakee sit sitä paikkaansa ja ehkä ne ei tee ihan itsekään. Ne kisaajat, että onko ne niinku podareita vai onko ne kenejä. En tiedä. Toi on kyllä niinku sillä tavalla just huikea saavutus, että sitten loppujen lopuksi nyt saavutit sen paikan siellä olympiassa. Niinhän se on. Mä olin siis niinku, silloin kun mä Italiassa olin kisaamassa, mä olin jotenkin vielä varma, että en mä tätä nyt kuitenkaan tuu voittaa. Musta on tullut siis tämmöinen pessimisti. Niin. Ei alkaa petyssä. Niin, silloin ei niinku tipu korkealta. Niin sitten tavallaan kun se voitto tuli, niin olihan se niinku sen jälkeen, että mä oon yhdessä vaiheessa varsinkin mä näin mun kaikki pokaalit tosi surullisena. Niin kuin, että mä en koskaan saavuttanut sitä, mihin mä halusin. Yhtäkkiä ne pokaalit on tosi onnellisia. Ja mä näen tavallaan mun koko uran niin kuin semmosena, että itse mä vaan jatkoin, koska aika moni muu olisi jo aikaa sitten sanonut, että hei, nyt nämä bikinit naulaa ja tämä vapaa-ohjelman tekeminen. Niin. Ja nyt se tuli. Niin. Ammattilaiskisan voitto, se tuli. Joo, ja sitten siitä olympiapaikka. Kyllä. Oliko se niin kuin, tavallaan, jos sä mietit sitä niin kuin itse suoritusta siinä niin kuin Italian kisassa, ja sulla oli sen tunne, että et sä voita, mutta oliko se, niin kun, jos sä mietit sun kuntoa ja sun suoritusta, miten vapaari, miten kaikki meni, niin oliko se semmoinen, niin kun, jäikö sitä kuitenkin sanoa, että vittu, nyt meni hyvin? Siis se on mulla mennyt siellä parhaiten kisa, mitä mulla on mennyt ikinä. Että se oli jotenkin semmoinen fiilis, mulla oli kuitenkin semmoinen tosi varma, että tää on mun kisa, ja jotenkin vielä, muista vielä, mikä biisikin siinä, se oli semmoinen kuin Remember the Name, just ennen kuin mä oon menossa lavalle, niin oli semmoinen tosi, että vitsi, tämä on se mun hetki. Että oli siinä niinku sellainen erilainen latautuminen. Kun sitten taas niinku olympiassa mä tein yhden mokan, siis semmoisen, mitä mä en olisi halunnut tehdä vapaa-ohjelmassa, ja se meni ihan siihen, että mä tietyllä tapaa jo jännitin, vaikka mä oon näinkin kauan siellä lavalla ollut ja tehnyt kaiken näköistä. Niin sitten yhdessä vaiheessa ohjelmaa mä rupean miettimään, että tämähän menee hyvin. Ja siinä vaiheessa se heti kostahtaa. Just näin. Mutta se on niin valtavan lava niin kuin henkisesti, että se, että sä oot siellä, niin se on niin kuin jotenkin semmoinen, että miten sinne, mä ihmettelen, että miten sinne pystyisi menemään, että hyperventiloimaan, niin pyörisi. Joo, oli siis siellä niin kuin, tavallaan totta kai niin kuin erilainen sitten taas fiilis, mitä vaikka siellä niin kuin Italian kisassa ja siellä takahuoneessa ja miten itsensä psyykkasi, niin oli kuitenkin vähän erilainen, että musta tuntuu, että mulla meni koko se tavallaan,
että mä en ole ehkä niinku edes sillä tavalla nauttinut, vaikka mulle Suomestakin tuli, että nyt nautit ja oot siellä, niin siitä oikeasti siitä sitten kuitenkaan viikonlopusta. Että se on mennyt mulla jossain niinku ihan ihme, mä en tiedä missä mä oon ollut, jossain sumussa. Mutta esimerkiksi niinku sen aamu fysiikkakierroksen jälkeen, mä en ikinä nuku sen jälkeen, meillä on 7 tuntia yleensä sitä aikaa ennen kuin tulee vapaa-ohjelma. Mikä on tavallaan hyvä, sä et siinä niinku tankkaan, sen jälkeen ei enää sun fysiikka arvioida. Okay. Että se menee niinku näin, että aamulla katsotaan vaan se fysiikka, ja sitten illalla on vaan se vapaa-ohjelma ja kisa niinku, on niinku siinä. Niin vapaasti on niinku sit vähän syödä siinä ja niinku, nesteyttää näin. Niin. Mutta tosiaan se meidän vapaa-ohjelmahan on 70% pisteestä, että siitä ratkeaa sit kuitenkin aika paljon, mutta että se pistejakoma menee näin. Niin, niin mä nukuinkin siinä välissä, mitä en ikinä tee, koska mä olin niin poikki, että mä olin jotenkin itteni niinku henkisesti loudannut siihen jotenkin. Niin se oli kuitenkin aika sanotaanko niinku pitkän työn tai pitkien niin kuin ajatusten ja haaveiden ja toiveiden tulos, että siellä oltiin. Oli, joo. Ja sitten tavallaan, kun se koko kisa oli ohi ja sitten käppäilin sieltä takaisin siihen hotellille, niin siinä vaiheessa niin kuin sit tajus sen ja sitten menin katsoa vielä miesten kisaa. Mm. Ja siellä tuli niin semmoisia koskettavia biisejä, että siihen mä sitten niin kuin vasta pääsin tavallaan semmoiseen, että vitsi, mä olin täällä. Että oli tosi hienoa. Sijoitus nyt ei ollut niin kuin, tietenkään niin kuin ihan mikään maailman paras, mutta tavallaan onko sinä edes mitään väliä tuossa tilanteessa? Sillä ei ole mitään väliä, koska siellä oli kaikki tosi hyviä, ja sitten niin kuin, koska noin niin arvostelu, että esimerkiksi se venäläinen Ludmila, jolla mun mielestä oli koko kisan paras vapaa-ohjelma, niin hän oli 12. Ja mä myös tykkään hänen fysiikassa, koska hänellä on niin kuin enemmän, no me ollaan ehkä eurooppalaisen näköisiä hänen kanssaan. Niin meidät rankattiin siellä niin kuin siellä 12 ja 13. Niin mua ei se niin kuin sinänsä edes, koska mä taas arvostan häntä hirveästi ja sanoinkin, että sä näytät niin kuin todella hyvältä ja mä tykkään hänen vapaa-ohjelmastaan. Se on niin kuin taiteellisempi, kun siellä on taas enemmän semmoista cheer-energiatyyppistä, niin tää on, kun nämä on niin kuin mielipideasioita, niin vielä ehkä tavallaan, kun se Venäjä oli mun kanssa siinä, niin mä olin ihan, että no, joo. minkälainen niin kuin, siellä, jos mietitään tämmöistä niin ammattilaiskisa, just niin kuin Olympia, biggest stage, niin minkälainen se backstage-henki on siellä niin kuin noiden kisajien, esimerkiksi tässä nyt teidänkin lajissa, niin minkälainen meininki siellä on? Hyvä meininki, että totta kai niin kuin jenkkikulttuuriin kuuluu semmoinen tavallaan tietyllä tapaa semmoinen turhaa energiaa ja valheiden kertominen. Siis sehän on sitä small talkia, että et silleen niin kuin, siellä on sitäkin, mutta on sitten niin kuin sellaista, että ehkä niin kuin tietyllä tapaa hakeutuukin niiden eurooppalaisten, koska me ollaan tietyllä tapaa ehkä samanlaisia sit siinä mielessä kuitenkin. Mutta siis siellä oli paljon semmoisia, joiden kanssa mä oon kilpailut tosi paljon, että esimerkiksi tämä Rajal, joka nyt jäi kolmanneksi, niin hänen kanssaan mä oon kisannut jo 2010, Fibossa. Hän oli silloin 7, mä olin 5. Okay. Niin, että silloin mä oon voittanut. Mutta tässä on ollut se ero, että Rajal on kilpailu siitä asti joka vuosi koko aika nostanut sijoitustaan. Okay. Että hän on oikeasti tehnyt sitä niin kuin työtä siellä, että lähtenyt niin, kuin niin sanotusti pohjalta, mutta niin kuin kisaamalla nostanut sijoitustaan. Että siitä hän niin kuin ihan kaikki. Hän voitti Arnold USA:n pro-puolen nyt keväällä ja nyt lopetti uransa. Mutta niin kuin arvostan hirveästi sitä, että hän ei ole niin kuin missään vaiheessa luovuttanut. Että tehnyt tuommoisen nousu. Mutta niin kuin sinänsä niin kuin hyvä fiilis, että siellä on niin paljon semmoisia tuttuja ihmisiä vuosien varrelta. Siellä syntyy varmaan noin niin kuin hienoja muistoja ja semmoisia, niin kuin, mitä on sitten mukava joskus niin kuin, tavallaan. Niin kuin, mutta toisaalta niin kuin, niin nyt tavallaan päästäkin sit siihen, kun sanoit, että niin, kuin, niin sä tosiaan sit, että vähän niin kuin sanoit sä tuossa aikaisemmin, että nyt ehkä niin kuin olisi taas niin kuin jonkun vähän niin kuin uuden ehkä niin kuin aika, vai miten sä niin kuin näet nyt tämän niin kuin kun mä tulin tuota Olympiasta. Urheilun jatkon. Niin, no ehkä just koska se oli niin tunteellinen ja semmoinen viikonloppu, ja siis se meni multa ehkä vähän ohi, että tosi kiva, että siitä on nyt tehty tuommoinen tube-video, niin mä näen itsekin, mitä siellä on mennyt. niin kuin näin. Mutta joo, kun tulin sitten kotiopäin, niin siinä vaiheessa siis mä olin ihan, että miksi mun piti päästä sinne. Mikä mun tavoite on nyt? Että olisiko ollut teikö parempi, että mä pääsen sinne, koska mulla on silloin selkeä tavoite. Mitä mä oon nyt tavoitellut jo 20 vuotta. Nyt mä oon ollut siellä, mitä nyt tapahtuu. Että aikamoinen siis ihan suoraan sanottuna tyhjiö. Oli, mitä mä oon niinku, mutta silleen osasin ehkä jo niinku odottaakin tätä, koska on niin pitkään kisannut ja valmentanut muita ja nähnyt niinku erilaisia, mitä kilpailijalle voi tapahtua kisan jälkeen. Mutta siihen on niinku hyvä valmistautua.
Ja sillä tavalla niin kuin tiesin, että tämä nyt on tässä, tämä kuuluu asia. Mä oon tänä vuonna kisannut tosi paljon. Mähän on siis sieltä, niin kuin, koska mulla oli ekat kisat, en edes muista enää varmaan toukokuussa. Joo, joo, se on useampihan niitä olisi ollut, joo. Niin, että vähän niin kuin koko vuoden ollut valmistautunut koko aika seuraavaa. Ja siis sehän on ihan älyttömän hienoa, että olla koko aika vaan menossa johonkin kohti jotain päämäärää. Ja sitten niin, yhtäkkiä ei enää olekaan. Niin, ja tavallaan vielä toi pääpäämäärä. Niin se oli aika semmoinen. Pari viikkoa meni vähän ihmetellessä, että mitä nyt ja onko enää mitään. Niin tuleva se tyhjä olo. Joo, mutta nyt kyllä mulla nyt aika nopeasti tuli sitten semmoinen vähän niin kuin plääni, mitä ensi vuonna niin kuin tekisin. Nyt mä oon hakenut tonne Arnold Usaan fitnekseen ja Australiaan myöskin. Okay. Ja ajattelin myöskin, että nyt jos mä en pääse sinne, niin en mä sitten varmaan koskaan pääse, koska mä oon nyt kuitenkin ollut Olympiassa ja voittanut ton pro-kisan. Niin nyt jos sitä kutsua ei tule, niin sit se ei ole vaan tarkoitettu niin. Yeah. Mutta sinne olisi hieno vielä päästä ja mulla on jo vapaa-ohjelma teema valmis ja tälleen niin kuin päässä mietitty asiat. Ja loppuvuonna on sitten se Dwayne Johnsonin kisa Atlantassa lokakuussa, se niin on myöskin kutsukisa. Siis ensi vuonna? Joo, okay. Vuoden okay. päästä. Okay. Sitten tulee vähän niin kuin, ainakin puhutaan, että se olisi vähän niin kuin olympia uusi. Niin, niinhän sitä on kovasti puhuttu, mutta se on jännä nähdä sitten, miten se menee. Mutta onko se jotenkin niin kuin ihan hänen oma, että siinä ei, niin kuin, se ei esimerkiksi ole, onko se Pro-liigan kanssa on. Jo joo, se on Pro-liigan. Okay. Ja hänen tämä ex-vaimo, hän on kehonrakentaja. Se, mä en muista hänen nimensä, mutta hän on siinä niin kuin tämän Dwayne Johnsonin kanssa järkkää sitä kisaa. Okei. Okay. Joo, niin se olisi sulla lokakuussa ja se on kutsukisa, niin se on myös semmoinen, mikä olisi semmoinen, että sinne olisi hieno päästä. Okei, okay. Eli niin kuin vielä kuitenkin, vielä vähän fitnessa kuitenkin, vielä vähän sitä fitnessa kuitenkin leivataan, että tämä niin kuin vielä ihan niin kuin, ei vielä taputeltu. Ihan vielä taputeltu. Hei, mahtavaa, me ollaan tässä 1,5 tuntia höpötelty, okay. Niin eiköhän pistetä tältä erää stopille ja jatketaan taas sitten. Ehkä kenties joskus vielä uudestaan, koska selvästikin tätä höpöttelyä meidän riittää. Niin mutta hei, mahtavaa, että pääsit vieraaksi. Ja tähän loppuun toki on vielä syytä muistuttaa, että tämäkin podcast toteutetaan yhteistyössä bodykauppa.fiin kanssa. Sieltä kannattaa käydä kaikki lisäravinnetarpeensa täyttelemässä. Sieltä löytyy toi Kujalan Killen tämä oma sarja Bigger is Better. Sieltä löytyy kaikki supermassikaamat, M-Nutrition, kaikki tarpeelliset. Sieltä vaan poistelemaan. Ja tämän podcastin kuuntelijoille myöskin Renne10 koodilla, niin 10% kaikista normaalihintaisista tuotteista pois. Sieltä myöskin pitäisi vielä löytyä myöskin näitä Suomen kehonrakennusliiton tämmöisiä support-paitoja. Mä luulen, että niitä varmaan jäi vielä tuosta kisoista muutamia yli, niin luulen, että sieltä löytyy myöskin näitä SKL-kannatuspaitoja. Kannattaa niitäkin sieltä bodykauppa.fiistä käydä poistamassa ja tällä tavoin myöskin sitten tukea tämmöistä niin kuin oikeasti koville treenaajille tarkoitettua verkkokauppaa ja toimintaa ja totta kai kun homma kuitenkin niin kuin Killen pyörittämään, niin miksi emme Killeä haluaisi jäädä eteenpäin elämässä. Mutta hei, Minna, kiitoksia. Kiitos teille. Oli kiva olla mukana.